No niin, hyvää huomenta Oulusta. Olemme täällä pikkuhiljaa valmiina aloittamaan lauantai-päivän kilpailut. Ja tässä aamukilpailussa noin 1,5 minuutin päästä lavalle astelevat 93 kilon sarjan nostajat. 93 kiloissa tänä vuonna tosiaan 19 nostajaa mukana jakautuu kahteen ryhmään. Jos seuraatte live.powerlifter.cz kautta, niin sieltä näette myös suoraan livenä tilanteen ja nostajatiedot, niin pysytte mukaan ehkä paremmin. Mutta jos YouTuben puolelta seuraatte, niin yritän parhaani mukaan tässä kyllä live-seurantaa myös teille antaa. Kristian Kulla tosiaan tulee aloittamaan nostot tuossa noin minuutin kuluttua. Aloittaa 175 kilosta. Nykarleby Craft Clubin nostaja. Tosiaan muutama poisjäänti tullut. Alun perin 23 ilmoittautunut oli tässä sarjassa. Selvästi osallistujien rikkaan sarja tänä vuonna. Mutta 4 poisjääntiä, eli 19 nostajalla mennään tänään. Poisjääneihin lukeutuu Matias Björklund, Samuli Kokkarinen, Emeli Salo ja Julius Pamppunen. Aloituspaine, kun tässä tarkkailin, niin näyttää kovasti siltä, että nyt tänään mun comebackia tehnyt Mikko Muttonen on menossa jälleen kohti, jos kaikki menee hyvin, niin on hyvin varma kandidaatti tämän sarjan mestareksi. Lehtonen Järvisalo sitten kamppailee hiimiäimistä mitaleista, mutta katsotaan nyt, sieltä voi tietysti haastajaryhmästäkin vielä nousta mitalikamppailun mukaan nostaja, päivähän on pitkä ja mitä vaan voi tapahtua tässä seuraavan 3,5 tunnin rypistyksen aikana, mikäli vaan kaikki sujuu teknisesti, kilpailuteknisesti sujuvasti. Mikko Muttonen tosiaan, hänet nostan tämän sarjan selväksi ennakkosuosikiksi, kaksinkertainen Suomen mestari jo aiemmin. Tänne tosiaan nyt kolmessa erillisessä SM-kisassa ei ole nostanut, viimeksi tosiaan kilpailut 2016 Vuokatissa. Tämän sarjan hallitseva Suomen mestarihan on Teemu Mutikainen Savonlinnan Jyrystä, mutta hän ei ole tänään mukana ainakaan tässä sarjassa. En ole varma sitten, että kilpaileeko 105. En nyt muista noita ilmoittautuneita. Mutta viime vuoden mitaleista mukana on kuitenkin Petri Heikkinen, Power Team Palokan edustaja. Hän oli viime vuonna Ylitornilla pronssilla ja tänäänkin mukana sitten, mutta kovan päivätyön saa kyllä tehdä, jos meinaa mitaliaan puolustaa. Nyt kuitenkin ollaan ilmeisesti valmiina aloittamaan. Siellä Kristian Kulla aloittaa tämän päivän nostot. 175 kiloa hänelle avausrauta. Kulla on 40-vuotias insinööri, edustaa tosiaan Nykarleby Craft Clubia, uusi käyrälepyyläistä seuraa. Varman näköinen aloitus Kullalta, katsotaan mitä tuomarit sanovat. Eivät sano ainakaan valojen perusteella mitään teknisiä ongelmia näköjään jälleen tänäänkin tässä kilpailun alussa, mutta onneksi laput toimivat aina. 3-0 hyväksytty nosto Kullalle. Tuomas Vuokkavar jatkaa MLC Powerlifting. Tuomas Vuokkavaara, 180 kiloa. Vuokkovaara on 32-vuotias fysioterapeutti. Toisissa kisoissa on itse asiassa tänä vuonna tehnyt kisadebyyttinsä. Debyyttinsä tosiaan teki helmikuun puolivälissä. Teki tulosrajan tähän kilpailuihin ensimmäisissä kisoissaan. Ja nyt tosiaan sitten toiset kisat luvassa saman tien SM-kisat. Vuokkavaaraa
valmentaa huoltaa tänään liiton päävalmentaja Kai Mattila. Ja harrastuksiin kuuluu luonnollisesti voimailu. 190 kiloa on Vuokkovaaran ennätys, minkä hän teki siinä ensimmäisessä kisassa. Ja nyt lähdetään varmalla aloituksella 10 kiloa alempaa liikkeelle. Vähän takarelle lähtee nyt tänään tämä kisa liikkeelle, eli siellä tangossa ei ole oikeita painoja. No niin, nyt on kuitenkin ongelmat selvitetty ja Tuomas Vuokkovaara pääsee vauhtiin. 180 kiloa tosiaan hänen ensimmäinen lastauksessa MLC Powerliftingin edustaja. Aloituspaineen perusteella rankattu tämän sarjan sijalle 17. Siellä sitten päätuomari Joni Kvist on tarkkaavaisena. Vuokkovaaralla oli rannesiteissä jotain häikkää. Nyt kuitenkin puoli minuuttia on vielä aikaa. Ja nyt pääsee Vuokkovaara sitten kunnolla raudan kimppuun. Varmaan helpon näköinen aloitus. Valot eivät edelleenkään toimi. Nyt katsotaan sitten, mitä tuomarit näyttävät lapuilla. Kolme nolla näyttää menevän läpi kyllä. Vuokkovaarallekin hyväksytty aloitus. Emil Lund tulee jatkamaan sitten Nykarlerui Craft Clubin edustajan, niin kuin tämän kisan avannut kullakin. Lund on 23-vuotias pöllikuski. Sunnuntaina kilpaileva Robert Kleisner, superraskaan sarjan nostaja, on hänen valmentajansa. Lund on aloittanut kilpailuuransa vuonna 2018. Nyt 9. kisoissaan SM-kisa debyytti. 190 kiloa tosiaan aloituspaino. 210 kiloa on Lundin ennätys tässä nostomuodossa. Sieltä kiihdyttää pohjasta loppua kohden. Nyt on valoissa jotain häikkää, mutta otetaan taas lappuja. Palautetaanko sinne? Ei, laput nousuvat ilmaa. Tai nyt tuli valotkin. 3-0 hyväksytty nosto myös Lundille. Hyvältä näyttää tässä vaiheessa kolme ensimmäistä nostoa, kaikki täysin tuomarin äänin hyväksytty. Eetu Makkonen jatkaa Tikkurilan kajastus, 20-vuotias teoreettisen fysiikan opiskelija. Makkonen on iästään huolimatta varsin kokenut kilpailija, 11 kilpailua jo tähän mennessä takana. Nyt debyyttikisat avoimella tasolla, junioreissa alle 23-vuotiassa Suomen mestari. Viime vuonna, tänä vuonna SM-pronssilla. 195 kiloa Makkosen aloitusrauta. Todella vakuuttavan näköinen aloituspaino siinä Makkosella. Mitä sanovat tuomarit? Hylkyyn meni. 2-1. Tuo oli tuomio. Nyt kuitenkin Niko Lappi nostui vuoroon. Kelion viesti edustaja, 18-vuotias. Tältä vuodelta jo toiset SM-kisat. Tosiaan tammikuussa kilpaili jo Turengissa. Nuorten klassisen voimallisuuden SM-kisossa sieltä.
saavutti hopeaa. Nyt avoimen luokan debyyttikisa. Ja 205 kiloa Lapin aloituspaino. Ismo Lappi valmentaa huolta. Varsinainen nopeuskyykky. Saa kyllä pistää seuraaviin runsaasti lisää rautaa, sen verran kevyeltä näytti. Ja hyväksytty nosto. Sitten Juho Kangasniemi, Tampereen voimanostajat. Striimien nykyinen hovi-selostaja, nyt tosiaan kun itse kilpailee, niin tulin hänen tilalleen tänne. Kangasniemi tosiaan todella kokenut kilpailija. 32 kilpailua vuodesta 2011. 6 SM-kisaa, paras sijoitus 9. 205 kova aloituspaino. Kangasniemi ennätys tähän sarjan 210. Teemu Ahtiainen huoltaa. 31-vuotias projektikoordinaattori on tosiaan Kangasniemi. Ja nyt seurataan, miten aloituspaino 205 kiloa tottelee Juhoa. Varsin varman näköinen rutistus. Taitaa olla ennätyspäivä Juholla tänään kyykyssä. Ainakin tähän painoluokkaan. Hyväksytty nosto. Juuso Myllykangas jatkaa elimäen vauhti. 36-vuotias koneyrittäjä. Debytoinut voimanostossa tänä vuonna kanssille kisoissa helmikuussa. Eli toisissa kisoissa on nyt ja samantien sitten SM-lavalla. Täällä Oulussa. 210 kiloa on Myllykankaan odotuspaino. Ja se sivuaa hänen tuossa ensimmäisessä kisoissaan tekemäänsä ennätystä. Ville Isola valmentaa, Mira Nieminen huoltaa. Juuso Myllykangas. Aika varman näköinen suoritus. Ennätykset paukkuu tänään, hyväksytty nosto. Tapio tulee heimo seuraavaksi, keli on viesti. 24-vuotias opiskelija, yrittäjä harrastuksena. Nimenomaan siis pyörittää yritystä kaverinsa kanssa. Tulee heimokin. Nyt toisissa kisoissa on tehnyt tulosrian tähän kilpailuun viime vuonna. 217,5 kiloa on hänen aloituspainonsa, kun ensimmäisessä kisoissa hän on ennätyksekseen tehnyt 202,5 kiloa, eli samantien 15 kiloa ennätysparannus jo aloitusnostolla. Jere Ojala huoltaa tulee heimoa tänään, mutta nyt katsotaan, miten kevyesti irtoaa 15 kiloa ennätysparannus. Vai irtoaako? Sen näemme nyt. Varma rutistus myös tulee heimolta. Ja 3-0. Hyväksytty nosto. Harmillisesti kyllä nyt tuomarivalojen kanssa häikkää. Se vähän helpottaisi tuomioiden seuraamista, mutta onnistuin sen old schoolinakin. Antti Kemppainen sitten päättää ensimmäisen kierroksen nostot, Rauman ydinvoiman nostoja. Kemppaisella tosiaan tilastotulos oli 670 kiloa, mutta kun se oli tehty 105, niin hän sitten sääntöjen mukaan joutuu tähän niin sanottuun B-ryhmään. 225 aloituspaino Kemppaiselle. 10 kiloa alle ennätyksen. Päätämään.
hyväksytty nosto myös Kemppaiselle, näin on. Melkein kaikki saa näiden tuloksen tässä ensimmäisellä kierroksella, se tosiaan yksi Ylilän nostajalle punaisen näytettiin ekalla kierroksella, mutta sitä jännitetään sitten kakkoskierroksella, että myös hän saisi tuloksen. Jatketaan kakkoskierrokselle, Christian Kulla, New Carlby Craft Club on hänen seuransa, 185 kiloa. 40-vuotias insinööri, 9. kisoissaan. Hyväksytty nosto jälleen Kullalle. Saa nähdäänkö sitä ennätysylitystä viimeisessä 190, nimittäin Kullan ennätys tässä jalkakyykyssä nyt oli 5 kiloa vähemmän. Tomas Vuokkovaara jatkaa sitten 190 kiloa. MLC Powerlifting 10 on laittanut lisää ykköskierrokseen ja nyt sivuaa ennätystä, joka teki tosiaan noin kuukausi sitten ensimmäisessä kisoissa. Vuokkovaara on 32-vuotias fysioterapeutti, kaimattelee huolta ja valmentaa voimailu luonnollisesti harrastuksena. Vuokkovaara on yksi näistä lukuisista debutanteista nyt tämän päivän kisassa. Näyttää siltä, että yli puolet tästä sarjasta kilpailee nyt ensimmäistä kertaa SM-kisoissa. Hyvännäköinen suoritus, varma loppua kohden kiihtyvä puseerus ja 3-0 hyväksytty nosto. Eetu Makkonen. Vuokkovaro oli äsken, mutta siellä näkyy vielä edelleen. Mutta Eetu Makkonen tosiaan tulee jatkamaan Tikkurilan kajastus. Makkonen on 20-vuotias. Teoreettisen fysiikan opiskelija, harrastuksiin kuuluu sellaiset trendilajit kuin matematiikka ja fysiikka. Jarkko Makkonen valmentaa, huoltaa. Makkonen lähtenyt melko varovaisesti käytännössä liikkeelle. 2.20 on kuitenkin kykyennätys ja nyt ollaan vielä 20 kilon päässä siitä, mutta katsotaan miten tämä 202 markkaa Makkosen ottaessa liikahtaa. Kulje tuolta toiselta puolelta. Ihan tässä se varmaan näköinen nosto, 3-0 hyväksytty. Emil Lund, New Carlby Craft Club. Ja 205. Lund harrastaa perisuomalaista harrastusta eli saunamista. 23-vuotias pöllikuski Robert Kleisner valmentaa. Ensimmäisen kisansa kilpailut vuonna 2018 ja nyt tosiaan sitten ensimmäistä kertaa SM-lavalla avoimessa ikäluokassa. 15 kilon korotus edellisnostosta, 90 oli aloitus. Tekniikka on toiminut, että loppua kohden kiihyttää tuohon syvyyteen. Sitä näkyy jo muutamilla nostajilla. Mutta se näyttää toimivan hyväksytty nosto ja Lund nousee tällä sitten tässä vaiheessa neljänneksi jopa siinä ohitti. Nyt nostovuoron tulla Juho Kangasniemi. Kangasniemi pyytää 215 kiloa. Se on sitten, olisi sitten 5 kilon erätys parannus tähän sarjaan. Kangasniemi on tosiaan 31-vuotias projektikoordinaattori, valmentaa itseään. Ja tänään huoltaa Teemu Ahtiainen. Harrastuksesi kuuluu lautapelit, geokätkeily, sudokut, sulkapallo ja pettiinkin. Seitsemänsissä SM-kisoissa on klassisessa voimanostossa paras sijoitus tähän mennessä 9. Tänään ennustettu sijaa 2.
12, mutta vielä voi tapahtua mitä vain. Nyt katsotaan kuitenkin ennätysrauta siinä, miten se tottelee. Todella vakuuttava näköinen nosto. Kyllä Juho on tänään kykykunnossa. Ja nyt vielä kun katsotaan, tässä on tuomarit siellä. Päätuomari näyttää punaista. 2-1 hyväksytty, eli ennätys parani siinä 5 kiloa Juholla. Ja vielä on yksi yritys jäljellä, saa nähdä, että miten paljon se ennätys vielä tänään paranee. Kyllä tässä varoja vielä selvästi Juholla oli. Pulleampaan sarjan tosi Juho on tietysti kyykennyt aikoinaan 2-2-5. Nyt kuitenkin Juuso Myllykangas, jolla vaalla 220 hänen kakkosnostossaan, eli Mäen vauhdin edustaja. Myllykankaan ennätys 210, eli nyt 10 kilon ennätys parannusta hakee siihen toisessa kisoissaan nyt. Ja edelleenkin kevyen vakuuttavan näköistä. Näyttää sillä, että Myllykangas on hakenut ensimmäisessä kisossa varman tuloksen, tulosrajan. Nyt satsannut tähän SM-kisaan sitten varsinaiset paukut, niin nuo ennätykset voi sanoa, että varmaan melko viitteellisiä sitten ovat. Tapio tulee heimo, jatkaa Kelion viesti. 24-vuotias opiskelija yrittäjä toisessa kilpailussaan. Veikkaa, että tulee heimolla sama kuin Myllykankaalle, eli enemmissä kisossa on vaan tehty tulokset. Nimittäin hänellä merkitty ennätykseksi ennen tätä kilpailua 202,5. Nyt toisella kierroksella rautatangossa on jo 225. Perusvarma puseerus tulee heimolta, mitä sanovat tuomarit. Hyväksytty nosto. Ennätys paranee siinä jo 22,5 kiloa, mutta Niko Lappi sitten Kelion viesti, saman seuran edustaja, 18-vuotias. Alle 18-vuotiaiden SM-hopeamitalista tältä vuodelta. Ismo Lappi valmentaja huoltaa. Ismo Lappihan on tosiaan maastaveron maailmanennätysmies. Sotkamon MM-kisossa 2001 veti maasta 340 kiloa sarja 75 kiloa. Ja sitten kun painoluokat muuttui tuossa 10 vuotta sitten, niin se jäi ikuiseksi maailmanennätykseksi kyseiseen sarjaan. Nyt tosiaan Niko Lappi puolestaan lavalla 225. 20 kilon kovan korotuksen on tehnyt edellisnostoon. Sitä vähän odottelinkin, kun niin kevyeltä näytti se ensimmäinen nosto. Katsotaan, jatkuuko sama linja myös kakkosessa. Vähän siinä oli jo vastusta, mutta kyllä se edelleenkin silti todella kevyeltä näyttää. Kyllä siinä vähintään kympin varaa on hyväksytty nosto Lapille. Antti Kemppainen päättää sitten toisen kierroksen. Kemppainen edustaa Rama Ydinvoimaa, 25-vuotias LVI-suunnittelija. Eetu Sainio huoltaa alle 23-vuotiaiden Suomen mestari 3 vuoden takaa vuodelta 2017. Ennätys on 235 tähän sarjaan, eli 5 kilon ennätys parannusta nyt haetaan sitten jo kakkoskierroksella. Kemppainenkin on kokenut kilpailua, 18 kilpailua ennen tätä kilpailua. Debyytti vuonna 2012. Hyvän näköinen on Kemppaisellakin, varsinkin kun ennätys on kyseessä. Kyllä on, mies on kunnossa. Hylkyy menee, 2 punaista tulee sivulta. Oliko sitten syvyys vähän vajaa? En tiedä, ei näe niitä syy. Laikkuja ei ole nyt sitten tuomarin käytössä. Siirrytään kolmelle kierrokselle tässä B-ryhmässä. Sen tulee avaamaan Christian Kulla. Newcastle Craft Club 195 kiloa. Kulla lähtee sitten viimeisellä kierroksella hakemaan oman ennätystään. 5 kilon parannusta siihen. Kulla on 40-vuotias insinööri. 190 tosiaan edellinen ennätys. Ja nyt katsotaan, kirjataanko se
seuraavan minuutin jälkeen lukemista 95. Hyvältä näyttää ainakin omaan silmään, mitä sanovat sitten tuomareiden silmät ja kädet. Samaa mieltä ovat kolme valkoista ja kuusi ennätyskullalla. Tuomas Vuokkovaara jatkaa MLC Powerlifting 200 kiloa. Toisessa kilpailuissa on tosiaan Vuokkovaara kuukausi sitten kilpaili ensimmäisen kerran Voimannostoliiton alaisuudessa. Nyt toiset kilpailut sitten suoraan SM-lavalle. 190 kiloa kyykkäsi silloin viikko sitten, ei korjaan kuukausi sitten. Ja nyt siihen kympin parannusta haetaan. Kai Mattila valmentaa huoltaan. Hyvänäköinen suoritus, ehkä siihen vielä varojakin olisi ollut isompiinkin rautoihin tänään. Ja hyväksytty nosto täysin tuomari äänen. Emil Lund tulee jatkamaan sitten. Nykarelvy Kratklubben edustaja, tämä 23-vuotias Pölli Kuski. Ja ennätystä lähtenyt hakemaan Lund, 210 on ennätys ennen tässä tätä kilpailua ja 212,5 pyytää, eli minimaalisen korotuksen edelliseen ennätysten lähtee hakemaan. Lund tosiaan nyt siis 9. kisoissaan. Tänään aloituspainojen perusteella rankattu sijalle 15. Tässä vaiheessa kilpailua on siellä 6. Kun A-ryhmä on vielä nostamatta, tällä nostolla ei sijoitustaan jalkakykyssä tässä vaiheessa parane. Mutta ennätystään parantaa onnistuneena nostolla. Se taisi olla tämän päivän ensimmäinen välille jäänyt kyykkynosto. Hyvä yritys oli, ei aivan kuitenkaan ennätykseen tänään Lund pystynyt. Seuraavaksi nostovuoro Eetu Makkonen. Tikkurilla on kajastus. 23-vuotiaiden Suomen mestari viime vuodelta, bronssimitalisti tältä vuodelta. Jarkko Makkonen huoltaa, valmentaa. Nyt on laitettu sitten kunnon korotusta, sinne 195 oli odotuksessa, sitten laitettiin 5 kilon korotus kakkosnostoon, mutta nyt on pistetty sitten 15 kilon korotus. Vähän mielenkiintoinen kisataktiikka, katsotaan miten se toimii Eetulla. 2.20 tosiaan Makkosen ennätys, että 5 kilon päässä ollaan siitä. Makkonenkin iästä huolimatta kokenut kilpailija, 12 kilpailut nyt kyseessä. Painaa kyllä syvää ja tiukka on rutistus. Se tulee ja tulee loppuun saakka. Hienoa. Hienoa. Todella sitkeä nosto ja se palkitaan täysin tuomari äänellä. Hienoa. Hieno venyminen siinä Eetulta. Ja 2.15 on voitettu rauta. Sillä menee tässä vaiheessa kilpailua viidenneksi. Nyt sitten Juho Kangasniemi, Tampereen voimanostajat, hakee jälleen uutta ennätysparannusta. Äskeisellä kierroksella 2.15 tuli varsin mainiosti. Ja kun Kangasniemikin tiedetään sitkeäksi sissiksi, niin uskon, että tämä 2.20kin puristetaan ylös vaikka väkisin. Kangasniemi, 31-vuotias projektikoordinaattori, vuodesta 2011 32 kilpailua. Teemu Ahteinen huoltaa häntä tänään. Nyt sitten seurataan Juho Kangasniemen kykyn mallia niin sanotusti. Otat sen. Noniin. Anna
No tulla, hyvää Juho, hieno. Niin se olisi tiukka, siellä Juhollakin varaa jää. Vähintään se 2,5 kiloa, mitä sanot tuomarit. Hyväksytty, 2-1. Ennätys paranee tänään, kun 10 kiloa, kyllä Juho on kunnossa tänään. 2,20 Tampereen miehelle sitten kyykyllä tuloksessa tänään. Tapio Tuleheimo, Keljon viesti jatkaa. Tuleheimo on 24-vuotias opiskelija. Toisissa kilpailuissa on viime vuonna tehnyt tulosrian tähän kisaan ja nyt sitten SM-lavalla täällä Oulussa. 2,30 on hänen viimeinen pyytönsä. Onnistulla nostolla parantaa ensimmäisissä kisoissaan tekemään ennätystään 27,5 kiloa. Saavutuksikseen luettelee Tapio ajokortin. Ja tämän kisan jälkeen saavutuksia voi sitten lisätä huomannostoon SM-kisaan. Sitkas oli nosto vähän sinne pysähtyä, ellei tullut jopa alaspäin keskivälissä. Katsotaan tasottua tähän. Hyvä juttu oli, eli ei tullut tanko alaspäin kuitenkaan nostoaikana, mikä on täysin hyväksyttävää pysähtyä, mutta alaspäin ei saa tulla. Juuso Myllykangas sitten Elimäen vauhti. Myllykangas on 36-vuotias koneyrittäjä, Ville Isoilla valmentaa. Mira-niminen huoltaja Myllykankaallakin kovia ennätysparannuksia. 20 kiloa paranee ennätys, jos tämä nousee ylös. Ja Myllykangas niin ikään tulee heimon tavoin vasta toisessa kilpailussa nyt. Eli yksi tulosrajakilpailu on vain takana. Sitkas oli myös Myllykankaan nosto, mutta muuten näytti hyvältä. Ja hyväksytty nosto kanssa näin. Myllykangaskin 20 kiloa paransi siinä ensimmäisessä tekemäänsä ennätystä ja siirtyi tässä vaiheessa kilpailua sitten kärkeä itse asiassa, joo. Tämän B-ryhmän paras kyykkääjä tässä vaiheessa, mutta tietysti on vielä kaksi nostoja jäljellä B-ryhmässä. Toinen heistä on Niko Lappi, Keljon viestin 18-vuotias nostaja. Kolmasessa kisoissaan yhden kansallisen kisan käynyt, yhden nuorten SM-kisan. Ja nyt kun tämä kolmas kiso SM-kisa, niin suuri osa hänen kilpailusta on siis ollut SM-kilpailuja. 2,20 ennätys Lapilla ja siihen haetaan nyt sitten tässä nostossa on 15 kilo ennätysparannusta. Alle 18-vuotiaiden SM-hopeamitalisti tosiaan tältä vuodelta. Ja hyväksytty nosto. Hienosti nuori 20-vuotias nostaja lupaus sinne 15 kiloa paransi jälleen ennätystään. Ja Lappi siirtyy sitten tässä vaiheessa tämän 93 kiloisten sarjan kärkeen ja B-ryhmän paraksi kyykkäjäksi, mutta veikka, että Antti Kemppainen on tästä eri mieltä. 2,40 nyt tanko on sitten. Äskikin jo rauta tuli ylös montusta, mutta monttu ei ilmeisesti ollut tarpeeksi syvää, se hylättiin. Sivutuomarit antoivat punaista viime nostolla. Nyt tosiaan siis ennätysrauta jälleen pelissä Kemppaisella 5 kiloa paranee oliksella nostolla. Ehkä vähän rajoilla, mutta mitä sanoo tuomarit tähän? Se oli rajoilla, just niin rajoilla kuin saa ollakin. 2-1 hyväksytty nosto. Näin on sitten B-ryhmän kyykätty. Siirrytään sitten A-ryhmään. Juho Rita aloittaa A-ryhmästä. 177,5 on hänen aloituspainon pyyntönsä. Rita on 27-vuotias Kokkolan jymyedustaja. Kilpailu myös viime vuonna Ylitorniolla. Silloin sijoitus oli 14.
valoja yritetään tässä nyt saada kuntoon, että homma syysi vähän sutjakkaammin. Ei kannata tulostaulua nyt tuijottaa ja nostaja hyväksytä ja hylätä, vaikkei nostajat käy esillä valla. B-ryhmän paras tosiaan Antti Kemppainen, 240 kiloa jalkakyky kyllä, sillä paransi roomalaismies ennätystään 5 kiloa. Niko Lappi, Juuso Myllykangas, Tapio Tulenheimo seuraavat sitten B-ryhmässä. B-ryhmästä pitää nimiä nostaa, siellä nimenomaan Antti Kemppainen ja sitten Tapio Tulenheimo. Heidän ennustettu yhteistyöksensä nostaisivat heidät sijoille 6-7. Koko sarjassa. Nyt ollaan valmiita ilmeisesti jatkamaan. Siellä on taas oikeat tiedot taulussa. Juho Rita 177,5. Kokkolalaisen aloituksrautapyyntö. Mats Finne. Valmentaja huoltaa. 2016 kilpailut ekan kerran ja siitä lähtien 11 kilpailua, eli nyt on kilpailun numero 12. Varma syvyys ainakin näytti siinä ritalla olevan. Haettiin varmasti pohjasta. Ei toimi valot vieläkään. Toimii kyllä. 3-0. Hyväksytty nosto. Joonas Pihavainen sitten jatkaa Savonlinnan Jyryn. Toinen edustaja tässä sarjassa. 26-vuotias sairaanhoitaja. 2 kertaa kilpailut aikaisemmin. Nyt ensimmäiset kisat 93 kiloisissa, eli 105 kiloisista löytyy aiemmat kilpailut 225 kyykennys 105. Ja nyt on sitten 200 kiloa ensimmäinen aloitusrauta. Helpon näköinen aloitus myös Pihavaiselta. Hyväksytty nosto. Miika Savolainen jatkaa 31-vuotias varastohenkilö Kiuruveden urheilijoiden edustaja. 2 kertaa kilpailu SM:ssä aiemmin. Paras sijoitus tähän mennessä 7. Savolaisen ennätys kyykyssä tosin 225, 210 kiloa on aloituskierroksen pyyntö. Ja helpon näköinen aloitus. Tiedän vaikka ihan ennätyksiin nousi sitten nää hyväksytty nosto Savolaisen. Tuomas Kosonen sitten Joensuun punttipojat. Kosonen on 23-vuotias poliisi. Toisessa kilpailussa on tosiaan eli yhdet tulossa kisat vaan takana. Valmentaa itse itseään. Katarina Korhonen huoltaa. Harrastaa kitaran soittoa. 220 Kososen aloituspaino. Kevyen näköinen aloitus. Hyväksytty nosto Kososelle. Seuraavana
Petri Heikkinen sitten Powertiin, palokka 225. Heikkinen on myös melko kokenut konkari. 8 kilpailua aiemmin, 2 SM-kilpailua ja parhaimmillaan sijoittunut pronssille viime vuonna tässä sarjassa. 235 on Heikkisen ennätys, 2250 alempaa lähdetään tänään liikkeelle. 26-vuotias opiskelija. Henrik Alenius huoltaa. Kuuluu tähän Hervannan hauiskeena aktiiviseen opiskelijavoimailujärjestöön. Todella kevyt aloitus kyllä tänään varmaan Petrilläkin. Ennätykset paukkuu kykyssä, hyväksytty nosto. Saas nähdä, nouseeko Petri vielä tuohon Lehtosen ja Järvisaloa peesiin kamppailemaan italeista. Toivottavasti niin nähtäisiin sitten kunnon kisat tänään. Niitä on aina viihdyttävää ja mukava katsoa. Nyt kuitenkin Tatu Karppinen, seuraavaksi Helsingin Tarmo. Karppinen on 39-vuotias opiskelija, pelastusalan päällystötutkinto. Ja siellä jo kyykyssä onkin käyty. Niin hyväksi nosto myös Karppiselle. Nyt tosiaan tänä vuonna siis masters-ikään. Karppinen pääsee. 40 vuotta täyttää tänä vuonna. Sitten isäntäseuran nostaja Tenho Salo. Salo on 24-vuotias koneinsinööri. Itse valmentaa itseään. Sisko Outi Salo huoltaa tänään. Harrastaa voimannostoa, frisbeegolfia ja lenkkeilyä. Kilpailut tosiaan myös 105. Ja mutta tässä 93 kilosarjassa ennätys hänellä 240, nyt 10 kiloa alempaa lähdetään tänään liikkeelle. No niin, sähinää! Helppoa! Hyvä vakuuttava suoritus siitä myös Salolle. Kaksi yksi, hyväksytty nosto. Salo on tässä ennakko alkupaineen perusteella rankattu viidenneksi. Ja nyt tulee sitten ensimmäinen näistä tämän sarjan mitalikandidaateista. Sami Lehtonen, Ylistaro kilpaveljet, 24-vuotias, viittavaille valmis metsätalousinsinööri. Kerran ollut jo mitaleilla, vuonna 2016 Vuokatin SM-kisossa oli hopealla. Kohtalaisen varman näköinen aloitus myös Samilta. Ja hyväksytty nosto. Näin on peli avattu. Sitten Einu Järvisalo, Tampereen voimanostajat. Järvisalo on kilpailu vasta 4 kertaa, mutta tulokset on silti huimia. Jalkakykyennätys Järvisalolla 271 kiloa, mikä on tämän hetken voimassa oleva Suomen ennätys junioreihin. Yritti muistaakseni myös silloin avoimenkin Suomen ennätystä, kenties nähdään tänään jopa niin kova kyykky, mutta nyt tämä aloituspaino kertoo paljon, 260 aloituspaino. 21-vuotias tradenomi opiskelija. 20 Suomen mestari 3 vuoden takaa, silloin kun vielä 20-vuotiaiden sarja oli viimeistä kertaa käytössä. Hyvin lähti pohjasta keskivaiheella vähän sitkasta, mutta varmasti ylös asti puserrettu nosto. Hyväksytty, 260 voitettu rauta. Ensimmäisen kierroksen päättää sitten Mikko Muttonen, Savonlinnan Jyry. Aloittaa ei enempää eikä vähempää kuin omasta ennätyksestään tähän sarjaan. Tosiaan Muttonen pitänyt vähän kisataukoa näistä SM-kisoista ja muutenkin ilmeisesti kilpailutussa viime vuoden puolella 105 se teki sinne hurjan 790 kilon tuloksen, muun muassa 300 kilon kyykyn. Nyt tiputellut sitten 93 kiloisiin takaisin ja 270 suoraan jo aloituspaino. Katsotaan, millaisessa kunnossa on Mikko tänään. Kaksinkertainen Suomen mestari vuosilta 2015-2016. Tosiaan Vuokatin SM-kisoissa 3,5 vuotta sitten kilpailut viimeksi SM-tasolla.
Muttonen on 32-vuotias rakennusmies, kilpailu vuodesta 2011 klassisessa voimannostossa ja 5 kertaa SM-tasolla. Selkeä mestarikandidaatti tähän sarjaan. Vakuuttava suoritus, 11 kiloa alle someennyksen ja hyväksytty nosto. Vähän kyllä epäilen nyt, että tänään nähdään someennysyrityksiä ainakin junioreissa, kenties myös avoimessa. Joo, kyllä Järvisalo pyytää toisen nostosen ja 272,5. Se on nuorten someennytys. Ja veikkaisinpä, että Muttonenkin kyllä lähelle pääsee tällä noita Suomen ennätysrautoja. Nyt siirrytään kuitenkin kakkoskierrokselle. Siellä Juho Rita aloittaa toisen kierroksen. Kokkolan Jimyn 27-vuotias nostoja 190. Toisessa S-kisoissa viime vuonna Ylitorniolla sijoitus oli 14. Varmat tasaisen näköinen suoritus, hyväksytty nosto. Joonas Pihavainen, Savonlinnan Jyri, jatkaa 210 kiloa. Pihavaisella tosiaan ensimmäiset kilpailut tässä 93 kilon painoluokassa. Kaksi kilpailua kilpailut aiemmin ja molemmat 105. Pihavainen on 26-vuotias sairaanhoitaja ja valmentaa huoltaa itse itseään, harrastaa luonnollisesti voimanostoa ja voimailua. 225 kykyäännötys tosiaan sitten siihen 105 kilon sarjaan. Hyväksytty nosto Vihavaiselta. Miika Savolainen. Jurveden urheilijat, 2.20. Savolainen 31-vuotias varastohenkilö. Vaimo Saara huoltaa tänään häntä. 2.25 kyky ennätys, eli nyt lähennellään jo omia ennätysrajoitteja. 5 kilon päässä ollaan enää kaikkea oikein parhaasta. Savolainen kilpailu 2 kertaa SM-tasolla. Parhaimmillaan sijoittunut 7. Tällä hetkellä aloituskierroksen jälkeen pitää sijoittaa 15. Hyväksytty nosto savolaiselle. Petri Heikkinen, Power Team Palokka, jatkaa. Heikkinen tässä vaiheessa kilpailuudessa 9. aloituskyky kierroksen jälkeen. Prognosis näyttää kuitenkin 4. sijaste loppujen lopuksi. Siis prognosis ennuste laskee yhteistuloksia ja kaikki korotukset yhteen. 7,5 kiloa. Varovainen korotus. Ensimmäisen noston, kun muistellaan sitä ensimmäisen noston luokkaa, että se oli melko kevyen vakuuttavan näköistä. Heikki on sen 26-vuotias opiskelija. Harrastuksiin kuuluu leivokset ja Microsoft Excel. Todella kevyä näköistä edelleen. Katsotaan, mennäänkö samalla linjalla 7,5 kiloa edelleen. Hyväksytty nosto. Kyllä se varaa on korottaa myös Petrillä. Ja korotuksia pitääkin tehdä, mikäli meinaa vielä mitaliaan tänään puolustaa siellä. Järvisalo, Lehtonen ovat kovaa vauhtia myös menossa jo yli 700 kilon tuloksi. Nyt kuitenkin Tuomas Kosonen, Joensuun punttipojat. Kosonen on 23-vuotias poliisi toisessa kilpailussa, eli
ensimmäiset S-kilpailut myös nyt. 235 sivua omaa ennätystä, mikä on tehty missä ensimmäisessä kilpailussa. Valmentaa itseään Katariina Korhonen huoltaa. Hyväksytynosto Kososelle. Tenhosalo, isäntäseura edustaja jatkaa Oulun Power-tiimistä siis. 24-vuotias koneinsinööri. Salokin on ikänsä nähden kokenut kilpailija. Kilpailut ensimmäisen kerran jo vuonna 2013. Ja nyt kilpailu numero 20. Ensimmäistä tosiaan SM-tasolla avoimissa ikäluokassa. Junioreissa on Salokilpailu SM-tasolla ja siellä löytyy hopeisia ja pronssisia mitaleita alle 23-vuotiaiden ikäluokasta. Nyt 237,5, 2,5 kilon päässä Salon ennätyksestä. Varma puikkaus sinne syvyyteen, hyväksytty nosto. Tiukka rytistys, saa nähdäänkö sitten ennätysyritystä viimeisellä kierroksella. Se vaatisi sitten 5 kilon korotuksen vielä. Tatu Karppinen, Helsingin Tarmo. Karppinen oli ilmoittautuneessa melko korkealla, 700 kilon tilastotuloksessa oli siinä. Se oli tehty 105. Nyt sen tosiaan 93 mennään. Prognoosistulokset Karppiselle 6.30 ja sillä menisi siellä 8, tällä hetkellä siellä 11. Kuten 2.40 5 kilon päässä Karppisen ennätyksestä. Varman näköinen rutistus sinne Tatulta. Ja hyväksytty nosto. Karppinenkin kilpailu jo vuodesta 2011, tai ainakin sinne asti nuo live-skori siitä näyttää varmaan aikaisemminkin jo. Mutta klassisen voimastus tosiaan kilpailu heti sen perustumisesta lähtien. Nyt sitten nostovuoroon Sami Lehtonen Ylistaron kilpaveljet. Lehtonenkin kilpailu jo vuodesta 2011 ja Lehtosella kilpailuja takana jo 25. Kerran aikaisemmin kilpailu avoimessa ikäluokassa SM-tasolla, sijoittunut silloin hopealle. Junioreissa voittanut muun muassa MM-hopeaa vuonna 2018. Tiukka rutistus Samilta. Mitä sanot tuomme nyt? Hyväksytty nosto. Vähän irvistää se Sami, kunhan ei ole mitään kipuja olisi tai voi irvistelee, että liian tiukkaa oli. Tiedä häntä. Eino Järvisalo antaa heti vastauksessa nyt. Nyt nähdään sitten kaksi Suomen ennätysyritystä putkeen. Ensin junioreiden Suomen ennätysyritys ja sitten avoimen Suomen ennätysyritys. Mutta nyt ensimmäisen junioreiden Suomen ennätysyritys. Eino Järvisalo, Tampereen voimanostajat. Viidennet kilpailut Järvisalolla. Jälleen on sitten SE Puuhissa tämän sarjan Suomen ennätys on nimittäin 271. Ja se on jo Järvisalon nimissä ja nyt siihen haetaan sitten 1,5 kilon korotusta. Tässä tosiaan ei 1,5 kilolla voi leikkiä näissä juniori-ennätyksissä, koska kyseessä on avoimen luokan kisa. Järvisalo 21-vuotias tradenomi-opiskelija. Harrastaa kuntoilua, mutta nyt katsotaan harrastaa hän myös Suomen ennätysten nappaamista. Tiukkatasainen rutistuspaketti pysyy todella hyvin kasassa. Ja hyväksytty nosto ja siellä Suomen ennätys uusi sellainen junioreihin on tosi asia. Ja katsotaan saadaanko heti putkeen sitten myös avaimen Suomen ennätys rikottua. 282,5 mittaan Mikko Muttonen Savonlinnan Jyrystä tulee koittamaan tätä rautaa. Aiempi Suomen ennätys 281 on Mats Smulterin nimissä, se on tehty 2 vuotta sitten Ylöjärven SM-kisoissa. Ja nyt sitten Muttonen hakee siihen samalla kerralla 1,5 kilon korotusta. Muttosen edellinen ennätys, oma ennätys siis tähän sarjan 267,5, sekin paranee siis 15 kiloa ja samalla sitten Suomen ennätys. 105 Muttonen on kyykännyt tosin 300, eli kokemusta on kyllä näiden rautojen selässä pidosta.
kaksinkertainen Suomen mestari 2015-2016. Entinen tämän sarjan yhteistuloksenkin Suomen ennätyksen haltija. Niin kenties me nähdään vielä sekin sitten, jos Muttonen tässä vielä oikein nosto mielelle ylty. Mutta nyt katsotaan tämä Kyky SE-yritys. Ylös vaan! Hyvältä näyttää kyllä. Ja hyväksytty nosto. Näin. Kyllä loistava voimannostovihde tarjolla nyt. Toinen kierros vasta ja kaksi Suomen ennätystä on nähty tässä A-ryhmässä. Ja Muttonen siirtyy jälleen tuonne kärkipaikalle tässä sarjassa. Mä Suomen ennätyksen turvi. Nyt sitten kolmas ja viimeinen kykykierros A-ryhmästä ja koko 93:sta. Sen tulee aloittamaan Juho Rita, Kokkola Jymy. Ja Rita lähtee hakemaan sitten omaa ennätystään tässä 200 kiloa. Rita aiempi ennätys siihen minimaalista 2,5 kilon korotusta lähdetään hakemaan. Rita on 27-vuotias, ammattina VR Transpoint. Mats Finne valmentaa huoltaa. Tässä vaiheessa siellä Rita sijalla 19, eli viimeisellä sijalla tässä sarjassa. Onnistuneen nostolla nousee kuitenkin vähintään pykälän ylöspäin, ellei kaksi. Sen syvyyden jälkeen kääntyy ehkä selälle, mutta hyvin se tässä jaksoi rutistaa. Ja hyväksytty nosto, täysin tuomari ääni ja ennätys parannut siinä 2,5 kiloa. Tuo hienoa aina, kun SM-lavalla pystyy ennätyksiään parantamaan. Johannes Vihavainen jatkaa Savonlinnan Jyrystä 215. Vihavainen 26-vuotias. Sairaanhoitaja. Itse valmentaja huoltaa itseään tänään. Kaikki nostot tosiaan Vihavaisella ennätyksiä tähän panoluokkaan, koska aiemmin kilpailutussa oli 605. Ja hyvän näköinen vakuuttava nosto Joonaksella siinä. Ehkä varojakin jäi 5 kilon verran, mutta hyväksytty nosto. Kaikki kolme nostoa Joonakselle on sitten hyväksyttyjä. Miika Savolainen jatkaa 2.30. Kiuruveden urheilijoiden edustaja, 31-vuotias varastohenkilö. Saara vaimo huoltaa häntä tänään ja nyt lähdetään sitten Savolainenkin hakemaan omaa ennätystään 2.25. Ennätys ennen tätä kilpailua ja vitosta haetaan siihen päälle. Siellä 12 tässä vaiheessa kisaa ja ei tarvitse parantaa yhden pykälän onnistuneen nostolla mahdollisesti. Räväkkä alaslasku, ei niin räväkkä ylösnousu, mutta hyväksytty nosto taitaa olla silti. Kyllä, täysin tuomari ääni 3-0. Pelle Hermanen kysyy, nostaako Tuomas Hautala kisoissa. Kyllä nostaa, mutta huomenna Tuomas Hautala nostaa 105 kilon sarjassa. Tanakaan ei ole minun käsittääkseni vielä perunut omaa tuloaan. Tuomas Hautala tosiaan tämä 93 kiloista sarja Suomen yksinhaltija maastavedossa ja yhteistuloksessa, mutta on sitten siirtynyt tuohon 105 kilon sarjan nostamaan. Nyt kuitenkin Petri Heikkinen. 237,5. Siinä on Petri omat ennätysraudat. 2,5 kiloa paranee onnistuilla nostolla. Henrik Alenius huoltaa tänään siellä. Käskyttää takana. Ja nyt katsotaan. Petri näytti hyvältä kyllä kaksi edellistä nostoa, joten en näe syytä, että miksi tämä edes välille. Kyllä on sähäkkä. Kyllä siinä nyt jäi
Petrille paljon kyllä kiloja reserviin. Saas nähdä, mutta ehkä se sitten auttaa maastavedossa, kun ei ole kyykyssä. Maastavedossa penkissä auttaa sitten, kun ei kyykyssä kaikkia potkuja otettu vielä irti koneistosta. Teen Hasalo sitten jatkaa ja Salokin lähtee hakemaan omaa ennätystään 2,5 kilon parannusta siihen. Oulun Power-tiimiin liittämään kilpailuiden isäntäseuran edustaja, 24-vuotias koneinsinööri. Ylempään sarjaan kyykynyt 2,50, eli kokemusta on kyllä näistä tämän painon, tämän luokan raudoista. Ei tänään kuitenkaan Salolla ollut ennätyspäivä kyykyssä. Toivottaa, että penkissä ja vedossa sitten ennätykset paukkuisivat kotiyleisön riemuksi. Tenho siellä 7 kilpailusta siellä tällä hetkellä kyykyssä. Nyt Tuomas Kosonen sitten 2,45 lähtee sieltä. Itse asiassa onnistuneen nostolla nousee tässä vaiheessa kilpailu jo kolmanneksi. Joensuun punttipoikien edustaja, 23-vuotias poliisi. Toiset kisat vasta Tuomaksella yhden kerran kilpailu aiemmin viime vuonna. Nyt sitten debyytti SM-kisat ja kovaa tulosta tekee heti. Ja ennätysrauta tosiaan tämä 10 kiloa paranee onnistuneen nosto. Ei nyt lähtenyt Tuomaksen matkaan tämä. Vähän ehkä katkesi tuossa jo alaslaskussa tekniikka. Sami Lehtonen sitten 2,45. Ylistaron kilpaveljet. Selkeä mitalikandidaatti. Järvisalon kanssa kilpailee näistä Himojämestin mitaleista. 32,5 kiloa nyt kyykyssä tällä hetkellä perässä, mutta penkillä ja maasta vedolla sitten Sami voi sitten Järvisalon kuitenkin vielä ohittaa. Yhteistulosennusteen perusteella Järvisalon ja Lehtosen välinen ero tällä hetkellä 10 kiloa. Mutta nyt Sami sitten 2,45, 2,5 kilon päässä omassa ennätyksestään. Ei tänään lähtenyt tämä Samin matkaan. 2,40 kuitenkin tulokseksi kyykystä ja pitää sillä tällä hetkellä saaden kolmatta sijaa. Vielä on kuitenkin 3 nostajaa jäljellä. Heistä Tatu Karppinen voi Lehtosen tässä jalkakyyssä ohittaa. Helsingin Tarmaan edustaja. Ja ennätysrautoja lähtee hakemaan Karppinen. 5 kilon parannusta 2,45 ennen tätä kisaa ennätys tähän painoluokkaan. Karppinen on 39-vuotias opiskelija, pelastusalan päällystötutkintoa opiskelee. Lauri Kaipainen huoltaa. Todella tiukan kyllä rotistossa tulee se loppuun asti. Dieselikone toimii. Mitä sanovat tuomarit? Hylkyyn menee 2-1 syvyyttä. Jäi uupumaan nyt tämä rauta. Ei se paljon jäänyt kiinni. Sitten nähdään jälleen viime kierroksen toisinto. 2 Suomen ennätystä putkeen. Tai yritystä siis. Toivottavasti myös ennätyksiäkin nähdään. Einos Järvisalo estää ensimmäisenä Tampereen voimanostajat 275. Tämä on siis alle 23-vuotiaiden tämän sarjan 93 kiloa Suomen ennätysyritys. Äskeisellä kierroksella 272,5 kiloa nosti, nousi varsin vakuuttavasti. Nyt sitten 2,5 kiloa siihen vielä päälle. Elintärkeitä kiloja alaitellen yhteistulos mitalikamppailuja sitten myös. Tasaisen varma rutistus kyllä ja ei varmaan tuomarilla ole tähän mitään sanottavaa. Eikö olipa? Eikö kyllä? 3-0 hyväksytty. Kyllä, 3-0 hyväksytty. Ja uusi Suomen ennätys jälleen. Järvisalo tänään kovassa kyykkykunnassa 2 Suomen ennätystä.
junioreihin. Nyt nähdään sitten tämä aamukisan viimeinen jalkakykkysuoritus. Se ei ole enempää eikä vähempää kuin Suomen ylitys. Mikko Muttonen, Savonlinnan Jyryn 32-vuotias rakennusmies, tulee sitä yrittämään viime kerroksella 282,5. Tuli vaikka vakuuttavasti ja siihen haetaan nyt vielä 5 kilon korotusta. Muttosen kykyennätys. 105, 267,5, ennen tätä kilpailua 93. Eli onnistuessaan paranee myös oma ennätys kerralla 20 kiloa tähän painoluokkaan. No niin, helppo rauta. Säysiä nyt. Kyllä. Hieno vakuuttava rutistus Mikolta. Ja hyväksytty nosto. Siinä Suomen ennätys parani. Tänään kerralla sitten 6,5 kiloa. Tähän avoimen luokkaan. Junioressa se parani sitten 4 kiloa. Eino Järvisalon toimesta. No niin, näin on sitten kyykyt käsitelty. Jatketaan 10 minuutin päästä penkkipunneruksi. Vielä, niin jatketaan sitten penkkipunneroksella. Tuossa tosiaan tarkkailin niin näistä 900 nostajasta. 8 nostajaa on vaan, jotka on kilpailut aiemminkin S-tasolla, eli jopa 11 ensikertalaista tänään mukana. Ja siis nimenomaan avoimen luokan ensikertalaista. Jalkakykyn jälkeen tosiaan sellainen tilanne, että siellä Muttonen kärjessä, Järvisalo, Lehtonen, Karppinen, B-ryhmästä tosiaan Kemppainen sitten, siellä on 5. Sinne murtautui tuohon A-ryhmän nostajan joukkoon. Toinen B-ryhmäläinen kymmenen parhaan joukossa siellä Niko Lappi sitten siellä 9. Nyt siirrytään sitten penkkipunnerukseen. Emil Lund aloittaa penkit tänään. Nykarle Pyy Craft Groupin edustaja, 23-vuotias pöllikuski. 100 kiloa, Lundin aloituspaino. 140 kuitenkin on Lundin ennätys, niin katsotaan nyt. Joo. Todella. Näyttikin siltä, että varoja on, mutta taitaa jotenkin vaivoja olla nyt siellä olkapääntään pitelee Lund sitten harmillisesti. Niko Lappi jatkaa kuitenkin Kelmion viesti, 18-vuotias nostaja kolmassa kisoissaan tuossa ja kyykyssä. Komeasti kyykkyennätys parani 15 kiloa ja toivottavasti penkissäkin jatkuu sitten sama ennätystehdas. 115 kiloa on Lapilla siinä aloituspaino, 10 kiloa alle ennätyksi. Ismo Lappi valmentaa huolta. Vakuuttava aloitus myös Lapilla. Mm.
Hyväksytty nosto. Eetu Makkonen jatkaa, 20-vuotias teoreettisen fysiikan opiskelija, Tikkurilan kajastuksen edustaja. 10 kiloa alle ennätyksen lähtee Eetu liikkeelle 120 kilolla. Jarkko Makkonen valmentaa ja huoltaa. 23-vuotiaiden SM1 viime vuodelta, tältä vuodelta pronssi. Harrastaa matematiikkaa ja fysiikkaa. Hyvä suoritus Eetulta. Yhtä tuomarivaloa vielä sillä odotetaan. Sivutuomari laittanut tuomionsa. Toinen sivutuomari puuttuu vielä. Jälleen näköjään tuomarivalot reistailee ja siellä hieman olisi yhteys katketa tuosta vasemmalta sivulta, niin ei sitten tuomit läpi, mutta hyväksytty nosto se oli Makkoselle äskeinen nosto. Juho Kangasnimi jatkaa sitten Tampereen voimanostajien 31-vuotias projektikoordinaattori, 135 kiloa. Kangasnimi aloituspaino. Ja katsotaan, jatkuuko sama tahti kuin jalkakyykyssä. Siinäkin kaksi kertaa ennätys paraa, niin nyt lähdetään sitten saasta 35 kilosta ja se on 5 kilon päässä vaan Juhon penkki ennätyksestä. Teemu Ahtiainen huoltaa ja itse Juho valmentaa itseään. Varsin tasaisen varman näköinen suoritus Kangasniemeltä ja hyväksytty nosto. Kristian Kulla jatkaa New Carlepy Craft Club. 135 kiloa Kulla aloituspaino. Kulla on 40-vuotias insinööri. Voimannostajat harrastaa luonnollisesti 9. kilpailussa nyt ja ensimmäisessä SM-kilpailussa. 10 kiloa alle ennätyksen tämä aloituspaino. Hyväksytty nosto. Nostovuoro on seuraavaksi Tuomas Vuokkovaara, MLC Powerlifting. Vuokkovaaralla tosiaan ensimmäiset SM-kilpailut myös kyseessä ja toiset kilpailut ylipäätään. 32-vuotias fysioterapeutti Kai Mattila valmentaa ja huoltaa. 140 kiloa on Vuokkovaaran aloituspaino. 5 kiloa alle Vuokkovaaran oman ennätyksen. Kevyen näköinen vakuuttava suoritus siinä Vuokkovaaralla tietysti varmaan, jos ennätyksiä nähtäisi sitten, omia ennätyksiä tänään. Juuso Myllykangas sitten, Elimäen vauhti. 145, 36-vuotias koneyrittäjä Ville Isola valmentaa Myllykangasta ja Mira Niemien huoltaa, harrastaa voimallu lisäksi myös suunnistusta ja sulkapalloa. 150 on Myllykankaa ennätys tässä penkkivuonnoksessa. 5 kiloa alle sen siis lähtee tänään liikkeelle. Kevyen hyvän näköinen suoritus myös Myllykankaalla.
2-1 hyväksi nosto. Vasen sivutuomari siellä antoi punaisen muusta syystä. Tapio Tuleheimo, Kelion viesti, jatkaa 152,5 kiloa. Tuleheimo lähtee sinne sitten suoraan omasta ennätysraadasta. Samalla tavalla kuin jalkakyykyssäkin. Tosin Tuleheimolla on vain yksi kilpailu käytynä ennen tätä kisaa, eli voi olla, että siellä on vaan varmat perusvarmat suoritukset tehty. Ja nyt sitten tähän SM-kisaan on säästelty sitten kaikki täydet maksimit. Tuleheimo, 24-vuotias opiskelija ja yrittäjä Jere Ojala huoltaa tänään. Vähän oli kyllä tiukan näköinen työntö nyt aloituspainoksi. Yhtä tuomiota siinä nyt odotellaan. Ehkä jälleen teknisestä syystä vai käyttäjälähtöisestä syystä. 2-1 hyväksytty nosto. Ensimmäisen kierroksen tulee päättämään sitten Antti Kemppainen, Rauman ydinvoima. 25-vuotias LVI-suunnittelija, 152,5 kiloa on Kemppaisen aloituspaino, 5 kiloa alle oman ennätyksen. Alle 23-vuotiaiden Suomen mestari, 3 vuoden takaa Eetu Sainio huoltaa tänään. Kemppaisellakin takana 18 kansallista kisaa. Yksi avoimen luokan SM-kisa taisi olla viime vuonna, jolloin sijoitus oli 6. Hyvä varman näköinen suoritus Antilla siinä. Ja oliko kyllä hyväksytty nosto. Tuomerivalot olivat todella jäljessä. Hessu oli tuonne kenttäkuuluttelijan, tulee vissiin ilman aikaisemmin, pitää yrittää sitten hänen sanomisiaan tässä myös kuunnella. Kemppainen tosiaan selkeä, tämä ei hirveän selkeän 10 kilon kärkeen tässä vaiheessa tätä kisaa. 392,5 väli tulossa, eli Kemppaisen tällä hetkellä tulee Heimo, Mylly Kangas sitten pitävät kakkos- ja kolmossijoja. Emil Lund jatkaa 102,5. Äskeisellä kierroksessa taasen punnerissa tosiaan vähän piteli olkapäätään. Mennäänkö sitten tulla vielä olkapäätään kiusaamaan vai onko tässä vaan sitten päätetty jättää viimeiset nostot väliin, eikä ole tuotu sitten lappua tai ei ole kerrottu tänne kisasihteerille sitä asiasta. Näyttää nimittäin sille, että Lund ei ole tulossa nostamaan. Mitään tarvettahan tässä ei tämmöiselle ylimääräiselle minuutin pausselle, koska nostajia on kuitenkin mukana se 9 ja 10 sorja nostajaa ryhmissä. Ja tässä nyt tulee tämmöisiä näköjään turha minuutin tauko tähän väliin. Niko Lappi tulee kuitenkin sitten tässä 10 sekunnin päästä seuraavaksi nostajaksi. Lappi, Kelion viesti edustajia. Kelion viestillä tosiaan 2 nostajaa tänään tässä 93. Lapin lisäksi Tapio Tyleenheimo. Molemmat nostavat B-ryhmässä. Lappi on 18-vuotias nostaja. Oletettavasti opiskelee jotakin, ei ole kertonut, että mitä. Veikkaisin. 125 kiloa on hänen ennätyksensä ja nyt lastaan sitten suoraan 130. 500 kiloa on pistänyt Lappi lisää siihen edellisen nostonsa. Kevyeltähän se näytti kuule 115 aloituskierroksella, että uskoisin, että tämänkin jatketaan samaan malliin. Onnistuneella nostolla menee tässä vaiheessa sitten ohittaa Kangasniemen ja siirtyy kisassa neljänneksi. Mutta muistetaan siis tosiaan, että A-ryhmä tulee vielä sitten tämän jälkeen, eli no sijoitukset ovat siis vaan tämän hetken sijoituksia. 20-vuotiaiden Suomen mestaruus hopeaa tältä vuodelta Turengista tammikuussa. Nyt katsotaan, toteutuuko 5 kilon ennätysparannus. Voi
varsin varman näköinen työntö, vahvan näköinen. Ei mitään ongelmaa ja näin ennätys saa sinne koheen ja penkissäkin jo kakkoskierroksella 5 kiloa. Eetu Makkonen jatkaa Tikkurilan kajastuksesta, 20-vuotias opiskelija, teoreettista fysiikkaa opiskelee. 11 kilpailua on Eetuin kerinnyt kilpailemaan, aloittanut nostouransa vuonna 2016. 130 Eetu ennätys ennen tätä kisaa, ja nyt lähdetään siihen hakemaan sitten 2,5 kilon minimaaliparannusta. Jarkko Makkonen valmentaa huoltaa. Toiset SM-kisat tälle vuodelle jo nuorissa, 23-vuotiaassa Turengissa oli kolmas tässä sarjassa. Hätäinen lasku oli, mutta vahvasti kyllä punnersi loppuun asti. Pieni pysähdys kesken välillä, mutta ei tullut alaspäin, joten hyväksytty nosto siitä täysin tuomarin ääniin. Oma ennätys on tosi asia. Juho Kangasniemi jatkaa Tampereen voimanostajat siellä. Nyt Juhon ennätys tässä sarjassa penkissä on 140, eli sitä sivutaan nyt tässä sitten. Lähdetään kasaamaan totaalia. Josko nähtäisi tänään Juholtakin, niin 600 kiloa totaali ensimmäistä kertaa tähän 93 kiloista sarjaan. 33. kisa tosiaan, kun lasketaan noita kisoja vuodesta 2011. 7. SM-kisat jo Juholle klassisessa voimanostossa. Paras sijoitus tähän mennessä 9. Teemu Ahtiainen huoltaa tänään. Tässä se varmaan puhutus kyllä Juholla. Ja siinä varmaan se 2,5 kiloa vielä on varaa, että ennätyskin nähtää siinä penkissä. Viidentenä tosiaan tässä vaiheessa pelkkä B-ryhmä on kilpaillut penkissä. Ja prognosis näyttää hänelle sijaa 13. Kristian Kullanet kuitenkin 142,5 kiloa alle oman ennätyksen. New Karlebrew Craft Clubin 40-vuotias insinööri. Kahdeksantena tässä vaiheessa kilpailua ennuste näyttää sijaan 17. Tiukka punnerus. Vähän pitelee selkeä sillä vai ratsuttaako vai? Mutta hyväksytty nosto täysin komedäänin. Kentissä vielä ennätysyritystä nähdään tulevalla kierroksella. Juuso Mylly korjaan Tuomas Vuokkovaara, MLC Powerlifting. Vuokkovaara lähtee sitten ennätystä hakemaan. 150 kiloa, 145 ennen tätä kilpailua. Paras punnerus, tosin yksi kilpailu vaan Vuokkovaaralla takana. 32-vuotias fysioterapeutti Kai Mattila valmentaa huoltaa, harrastaa voimailua. Seitsemäntenä tässä vaiheessa onnistuilla nostoilla hoittaa Eetu Makkosen ja siirtyy kuudenneksi. Ennuste näyttää sijaa 16. Valtteri kysyy penkkipaidoista, ei käytetä tässä kisassa, tämä on klassinen voimanosto, eli T-paidolla nostetaan. Hyväksytty nosto Vuokkovaaralle ja oma ennätys siinä 5 kiloa parani. Sitten Juuso Myllykangas Elimäen vauhti. Myllykangas, 36-vuotias koneyrittäjä ja Vuokkovaaran tavoin toisessa kisassaan tänä vuonna. Aloittanut kilpauransa vasta kuukausi sitten. Ville Isola valmentaa, Mira niminen huoltaa. Ja myös Myllykangas lähtee hakemaan ennätystään 5 kiloa. Paranee onnistuilla nostolla Myllykankaan penkki ennätys.
Ai ai, nyt näytti siltä, että vähän tuli alaspäin. Nosto aikana tuo tanko. Vai mitä sanoa tuomari, kuulee nyt heitä kuitenkin. Vielä toistaiseksi ei live-lähetys selostette tuomioita kisoissa. Joo, hylkyyn menee täysin tuomari ääni, eli se tanko tuli kokonaan alaspäin noston työntövaiheessa, mitä se ei saa tehdä. Eli se lähtee preskomenon jälkeen sitten rinnalta ylöspäin, ja sen pitää tulla suoraviivaisesti suora, eli käsille ei saa tulla tanko alaspäin sen ylöstyönnön aikana. Tapio Tuleheimo sitten Kelion viestin 24-vuotias opiskelija, 157,5. Tuleheimokin toisessa kisoissaan ensimmäiset SM-kisat 10 kiloa parainen ennätys onnistuneen nostolla. Tiukki puserus sinne noston keskivaiheelle, mutta siihen loppu ruuti, ainakin tällä yrityksellä. Katsotaan, miten käy sitten viimeisellä kierroksella, jos tulee vielä yrittämään samaa rautaa. Yksi nosto on tosiaan vielä sitten jäljellä. Toisen kierroksen tulee päättää kuitenkin Antti Kemppainen, Rauman ydinvoima. Ja 160, siinä on Kemppaisen omat ennätysraudat penkkiin tässä painoluokassa. Kemppainen on 25-vuotias LVI-suunnittelija, 19 kisat nyt kyseessä. Toiset avoimen luokan SM-kisat viime vuonna sijoittuu kuudenneksi, kilpailut vuodesta 2012. Eetu Sainia huoltaa häntä tänään. Parantelee asemiaan tässä tämän B-ryhmän kärjessä. Ennusteessakin näyttää olevan koko sarjan kuudenneksi ranka. Varman näköinen suoritus Kemppaisella. Ja onko ennätys tosiasia? Eipä ole. 2-1 hylkyyn menee. Sivutuomarit antavat muuta syytä. Jos pitäisi joku veikkaus heittää, niin takaumus on yleinen syy sivutuomareiden hylkäämiselle. Eli takaumus nousi penkistä kesken nosto. Tai kantapäät nousi tai jotain muuta. Joku nostoasentoon liittyvä virhe todennäköisesti. Siirrytään nyt B-ryhmän kolmannelle kierrokselle, siellä taas Emil on 102,5. Se jo tiedetään, hän ei ole tulossa tätä yrittämään. Otan tämän minuutin tauko taas tähän vaiheeseen. Katsotaan vaikka tässä vaiheessa sitten tätä tilannetta tässä vaiheessa. Siis Antti Kemppainen tosiaan kärjessä. 392,5 välitulos. Tapio Tuleheimo kakkosena 382,5. Juuso Myllykangas kolmantena 375. Tämä siis tosiaan B-ryhmän tilanne, että A-ryhmä tulee sitten vielä tämän B-ryhmän kolmannen kierroksen jälkeen sitten omat penkkivuonnoksensa suorittamaan. Sieltä kerrotaan kommenteissa, että Eetu Makkosen huoltaja Jarkko Makkonen, moninkertainen Suomen mestari, 110 kilon sarjassa. Eli puhutaan varmaan sitten vähintään 10 vuoden takaa, koska noita sarjojahan ei ole ollut 10 vuoteen enää, ellei sitten ole jossakin muussa liitossa. Jesse Pynnöstä kysytään myös, ei ole kilpailemassa tänään. Pynnön ei ole käsittääkseni edes voimanostoon panostunut, lähinnä penkkipunnerukseen ja otevoimaan ja tietenkin kilpasyömiseen. Kannattaa muuten suosittelee vahvasti Jesse Pynnösen molempia YouTube-kanavaa ja niin Jesse Pynnönen ja nykyinen Jesse Eats löytyy viihdyttävää sisältöä niin voimailuun kuin sitten nimenomaan sen kilpailusyömiseen sitten tuolta Jesse Eats-puolen kanavalta. Mutta nyt jatketaan sitten syömisestä penkkipunnerukseen. Eetu Makkonen lavalla 135 kiloa. Eetun pyyntö ja joo, 5 kiloa. Edellisnostolla jo parani. Siis edellisnostolla parani 2,5 kiloa ennätys, että lähdetään siihen hakemaan vielä 2,5 kiloa. Eli onnistuneella nostolla paranee yhteensä tänään sitten 5 kiloa penkki ennätys. Minkä paikassa otat?
tiukka rutistus ja tulee loppuun asti siellä. Kohtalaisen kapealla otteella ojentajapainotteisella tekniikalla nostaa Eetu. Se toimii hänelle. Ennätys parani tänään 1,5 kiloa. Sitten Niko Lappi, Kelio viesti. 140. Joo, Nikokin kovassa ennätyskunnossa tänään. 125 kiloa ennätys ennen tätä kisoa. Eli edesnostossa parani 5 kiloa. Nyt pistetään siihen vielä 10 lisää. Eli onnistuneella nostolla paranee sitten yhteensä 15 kiloa. Ismo Lappi valmentaa huoltaa. Tuolla kun puhuttiin Eetu Makkasen huoltajan saavutuksesta, niin tosiaan Ismo Lappi siis. Myös Suomen mestari taitaa olla 75 kilosarjasta parinkymmenen vuoden takaa. Ja se suurin meriitti tosiaan maastaveron maailman ennätys. 340 75 kilosarjaan Ismolle. Nyt sitten Niko Lappi ja 140. Tulee tiukka, hyvä puseerus siellä Nikolla. Mitä sanovat tuomarit? Hyväksytty nosto. Ja näin, ennätys parani Nikolla sitten 15 kiloa tänään penkkiin. Taisi parantua myös kyykyssäkin, eli 30 kiloa ja yhteensä tässä vaiheessa ennätysparannuksia tehty. Loistavaa. Juho Kangasniemi jatkaa. Tampereen voimanostajat 142,5 ja nyt lähtee sitten Kangasniemikin hakemaan sitä omaa ennätystä siellä Tampereen. Miehet kommenteissa veikkailevat Juholle sitä kuudensaan rikkomista heittämällä. Tämä kyllä vaaditaan siihen mielellään, mikäli 600 meinaa hakea. Tämän kun Juho nappaa, niin aloitukseen ei tarvitse laittaa enää kuin 2,5 kiloa lisää sitten maastavedossa, ja se 600 menee rikki. Edellisnosto 140 oli kyllä hyvän näköinen. Kyllä se Juhon sitkauden tietäen 2,5 kiloa varaa kyllä siellä on. 31-vuotias projektikoordinaattori, tosiaan Teemu Ahtienen huoltaa tänään 7. SM-kisat. Ennusteessa sijoitettu tällä hetkellä sijalle 13. Mutta nyt seurataan. Ei valitettavasti tänään Juhosta ollut ennätystään parantamaan penkissä, mutta sivusi kuitenkin. Eiköhän sekin hyväksi suoritukseksi voida laskea. Christian Kulla jatkaa sitten Newcastle Craft Club 145 kiloa. Kulla lähtee sivuamaan ennätystä, eli 145 kiloa on aiemminkin punnerrettu ylös. 40-vuotias insinööri voimanostoa harrastaa. Ennusteessa siellä 17. Ei lähtenyt sitten se. Hyvin lähti rinnalta. Sitten katkesi melko nopeasti sen jälkeen. Tuomas Vuokkovaara jatkaa MLC Powerlifting. 155 on Vuokkovaaran pyyntö. Edelliskierroksella punnerisiko 150. Vielä ei ole päivittynyt tuo. Nyt joo, kyllä. 5 kiloa parani edelliskierroksella ennätys. Nyt lähdetään hakemaan vielä 5 kilon lisäparannusta, eli yhteensä 10 kilon parannusta. Huokkovaara on 32-vuotias fysioterapeutti Kai Mattila huoltaa valmentaa. Onnistuneella nostolla ohittaa Eetu Makkasen, siirtyy kuudenneksi ennusteessa. Siellä 15. Ei lähtenyt Vuokkovaran matkaan tämä. Sitten Juuso Myllykangas samasta radasta. Elimäen vauhti. Myllykangas lähtee hakemaan ennätystään myös 150. Myllykankaan ennätys ennen tätä kilpailua. Edellisnostolla epäonnistui. Nyt sitten uusi yritys. 36-vuotias kone yrittäjä.
Kelimäen vauhti. Näytti varsin hyvältä kyllä nyt on punnerus. Hyväksytty nosto. Näin korjasi sitten edelliskierroksen virheen epäonnistumisen ja ennätys on tosi asia. Ja Myllykongas siinä taas ohitta. Tulee Heimo nyt. Ja siirtyi tässä vaiheessa kisaa kakkoseksi. Tapio Tulee Heimo antaa vastauksensa heti perään. 157,5. Tulee Heimon pyynti. Onnistuilla nostolla paranisi ennätys tänään yli yhteensä 10 kiloa. Ensimmäisen noston 152,5 kilolla se parani jo 5 kiloa. Toisissa kisoissa on tosiaan Tulen Heimo tänään. Ai, siinä taisi vähän varastaa. Varas lähdön rinnalta ennen päätuomarin presskomentoa. Tästä juuta se itsekin siinä keskennusten jätti sitten välillä. Ja nyt sitten B-ryhmän viimeinen penkkipunnerussuoritus. Sen näyttää sitten Antti Kemppainen 160. Tuli ylös viime kierroksella, mutta hylättiin sivutuomarin toimesta. Ja nyt sitten yritetään tehdä siitä hyväksytty suoritus. Antti Kemppainen. 25-vuotias LVI-suunnittelija, 3 vuoden takainen nuorten Suomen mestari. Ennusteessa 6. sijaa hänelle tarjotaan tällä hetkellä ja tämän B-ryhmän ykkösenä majailee. Hyvältä näytti kyllä taas. Ja hyväksytty nostoneen. Näin sitten Kemppainen 160, se oli myös sitten Antille oma ennätys penkkipunnoksessa. 2,5 kiloa parani siinä oma ennätys ja 400 kiloa nyt sitten Antin välitulos. Siirrytään A-ryhmään, siellä ensimmäisellä kierroksella Juho Rita tulee aloittamaan penkkipunnorokset Kokkola Jymyn nostaja. Mats Finne valmentaa ja huoltaa. 140 on Rita ennätyspenkissä, eli 10 kiloa alle sen lähdetään kisaan liikkeelle. Varman näköinen punnerus ja hyväksytty nosto. Joonas Vihavonen jatkaa, Savonlinnan Jyri, 26-vuotias sairaanhoitaja. Itse valmentaa ja huoltaa itseään tänään, harrastaa valmennustua ja voimailua. Nyt tosiaan siis ensimmäiset kisat 9.3. 105. kilpailut kaksi aiempaa kilpailuaan. 104.5 on punnertunut tuohon 105 kilon painoluokkaan ja nyt sitten 135 kiloa. On aloituksessa Joonaksella. Yksitty nosto Joonas Vihavaiselle. Tuomas Kosonen jatkaa 140. Joensuun punttipoikien edustaja, 23-vuotias poliisi. Toisissa kisoissa myös Tuomas, eli yhdet kansalliset kisat on takana. Vasta ja nyt sitten ensimmäisessä S-kisoissaan. 10 kiloa alle oma ennätyksen lähtee myös Tuomas tässä varmasti liikkeelle. Itse valmentaa itseään, mutta Katariina Korhonen huoltaa. Kitaran soittoa harrastaa. Joensuulais mies. Nyt mietitään, missä on Tuomas. 40 sekuntia sieltä tulee. Vielä on tosi hyvin aikaa. 3 minuuttia. Kevyen näköinen aloitus siinä Tuomaksella. Hyväksytty nosto. Miika Savolainen jatkaa. Sama paino. Kiuruveden urheilijat hänen seuransa.
31-vuotias varastohenkilö, kaksi kertaa aiemmin kilpailu tosiaan SM-tasolla. Paras sijoitus 7. ja 10 kiloa alle parhaansa myös savolainen aloittaa. Itse valmentaja ja huoltaa itseään. Korjaa Saara vaiva, kun siellä Miika on huoltamassa. Kevyyttä näyttää myös Miikalla olevan rauta ainakin aloituksessa. Ja hyväksytty nosto. Pistetään siihen 5 kiloa päälle, 145 kiloa tankoon. Nostovuoro Tatu Karppinen, Helsingin Tarmo. Tatu on 39-vuotias pelastusalan päällystötutkintoa opiskeleva voimanostaja. 21. kilpailu, kun lasketaan vuodesta 2011, Lauri Kaipainen huoltaa. 5 kertaa aiemmin kilpailu myös avaimessa ikäluokassa SMissä. Paras sijoitusta tulee tähän mennessä 6. Tässä vaiheessa ennuste näyttää sijaa 8. Kaksi yksi hylkyyn. Muusta syystä näytti vähän ainakin, että kädet olisi jäänyt vähän koukkuun tuossa loppuasennossa. En pikaisesti katsottuna. Taisi olla joku muitakin syitä. En lähde tässä arvaamaan. Petri Heikkinen jatkaa Povertiin palokka, 147,5 kiloa. 2,5 kiloa alle, mä ennätyksensä. Ei. Eli lähellä ennätyksellä jo, lähellä omaa ennätystä on ollaan jo heti aloituspainossa. 2016 aloittanut kilpauransa. Vähän yllättäviä vaikeuksia niin siinä noston loppuvaiheilla. Niin se niinku kaartua tuo tanko. Mutta hyväksytty nosto kuitenkin. Siinä on huoltaja Henrik Alenyksellä pähkäilemässä, että mitäs tuohon pistetään lisää oikein sitten. Sitten Eino Järvisalo, Tampereen voimanostajat. Jalkakyykyssä paranteli nuorten Suomen ennätystä pari kertaa. Ruuta lukemiin 275. Nyt penkkiponoksessa aloitus painostaa 50. Järvisalokin lähtee vaan 2,5 kiloa päästä omasta ennätyksestään liikkeelle. 21-vuotias tradenomi-opiskelija valmentaa itse itseään Juha Järvisalo huoltaa. 3 vuoden takainen alle 20-vuotiaiden Suomen mestari. Varman näköinen aloitus, hyväksytty nosto Einolle. Isäntäseuran Oulun Power-tiimin Tenosalo jatkaa 152,5 kiloa. Myös Tenho lähtee 2,5 kilon päästä omasta ennätyksestä, eli 155 on edentä kisaa hänen ennätys tähän painoluokkaan. Tenho on 24-vuotias koneinsinööri, harrastaa vaivannusta lisäksi frisbeegolfia ja lenkkeilyä. Sisko Outi Salo huoltaa. Nuorissa pronssia, hopeaa saavuttanut juniorivuosinaan. Ihan sähäkän näköinen nosto Tenholta. 2-1 hyväksytty. Oikeassa muutuomio näki sinne hylkäämisen arvoista. Mikko Muttonen jatkaa 165 kiloa. Savonlinnan Jyry. Mikko tosiaan parantui tuossa jalkakykyssä avoimen luokan Suomen ennätystä lukemiin 287,5. Nyt sitten penkissä aloitusraata 165. Mikko ennätyshän tähän sarjaan 180, eli jos ei mitään vaivoja ole tai muuta, niin pitäisi melko varma aloitus olla. Kilpailu klassisessa jo vuodesta 2011, 5 kertaa SM-tasolla. Tosiaan kaksinkertainen Suomen mestari, viimeisin Suomen mestaruus vuodelta 2016. Vakuuttava näköinen aloitus kyllä, niin kuin arvelinkin, mutta sella siinä kärsii laittaa lisää seuraavalle kierrokselle. Ensimmäisen kierroksen tulee päättämään sitten Sami Lehtonen, Ylistaron kilpaveljet. Lehtonen on 24-vuotias viittavalle valmis metsätalousinsinööri Krista Määttä. Huoltaa tänään
hopeamitalisti tässä painoluokassa ja ikäluokassa vuodelta 2016. Junioreissa MM-mitaleita muun muassa vuoden 2018 hopeamitalisti. Harrastuksiin kuuluu kivien kanniskelu mettässä. Hän oli yllättävän nihkeän näköinen tuo Samin punnerus tässä lauskierroksilla. Ennätys kuitenkin laihtosella 180. Mutta hyväksytty kuitenkin. Siirrytään sitten kakkoskierrokselle siellä Juho Rita. 137,5 kiloa. 2,5 kilon päässä Ritaan omasta ennätyksestä 27-vuotias Kokkola Jimy-edustaja. Mats Finne valmentaa huoltaan. Nyt kun katsotaan penkin jälkeistä tilannetta ensimmäisen kierroksen jälkeen, Muttonen johtaa selvällä kaulalla, Järvisalo, Lehtynen, Kemppainen, Salo, 5 parasta. Hyväksytty nosto Juho Ritaalle. Se on nähdäkästä yritystä kolmannella kierroksella. Joonas Vihavainen Savonlinnan Jyrystä 140. 26-vuotias sairaanhoitaja. Vihavainen tällä hetkellä 13. sijalla. Ei paranna tällä nostolla. Ja sama sija 13. on myös ennusteessa tällä hetkellä kisan loppusijoitukseksi. Kyllä on todella sitkas nosto. Katsotaan, tuleeko se loppuun asti enää sieltä. Tulee. Oli varmaan tämän päivän hitaan nosto tähän mennessä. Väkevä oli kyllä. Sitkäs puseerassa palkittiin hyväksytyllä nostolla 2-1. Todella tiukka oli ja siihen loppuojennukseen asti sitten näette, että se ei siitä enää edes ojennu. Niin sieltä vaan löytyi jostakin vielä poveria rutista se ylös. En tiedä, pystyykö tuohon hirveän paljon enää lisää laittamaan. Tuomas Kosonen, Joensuun punttipojat 150. Sivuaa Tuomaksen ennätystä. Toisissa kisoissa, ensimmäisessä SM-kisoissa nyt siis Tuomas. Onnistuneella nostolla siinä nousee ainakin yhden pykälän tuosta 9. sijalta, missä tällä hetkellä mojailee. Joo, itse asiassa yhden pykälän suorituksella nousee. Hyväksytty nosto. Ennätystä sivuuteen siinä Tuomas ja siirtyy sitten kisassa tässä vaiheessa sijalle 8. Miika Savolainen, samasta painosta Juruveden urheilija. 150. Ja myös Miikalla sivua oma ennätystään 10 kiloa on lisätty siihen tankoon edelliskierrokselta. Onnistuneella nostolla nousee Savolainen sitten 10 parhaan joukkoon. Tällä hetkellä siis sijalle 11. Räväkkö oli nostotyyli. Yksivuotiaille varastohenkilölle ja hyväksytty nosto. Edelleen pidetään 150 tangossa nostovuoroon Tatu Karppinen Helsingin Tarmo. 5 kilon päässä ollaan Tatu ennätyksessä. Äskotisesta 4-5. Epäonnistui, mutta nyt pistetty 5 kiloa lisää sitten. Mennään vähän niin kuin rohkea nokansyötaktiikalla. Ja nyt hyväksytty nosto sitten. Riski niin sanotusti kannatti. AJS kysyy parhaan tuloksen kyykyssä saanutta. Mikko Muttonen kyykkäsi Suomen ennätyksen 287,5. Petri Heikkinen tosiaan 152,5 lähtee. Sitten Petri hakee sitä
ennätystä nyt sitten, 2,5 kilon parannusta siihen, edelliskierroksella 147,5. Oli vähän vaikea näköinen, mutta jospa tämä mahdollinen ennätys sitten motivoisi parempiin suorituksiin. Heikkinen on 26-vuotias opiskelija, Henrik Alenus huoltaa viime vuoden pronssimitalisti tässä sarjassa. Hyväksytty nosto. Kyllä sinne löytyy sitä motivaatiota sitten puristaa se ennätys itsestä irti. Vähän on näyttää jotenkin jännältä, vaan on vasta tyyli, että mikä siinä, kun se toimii. Tenho Salo sitten lähti yrittämään myös omaa ennätystään 2,5 kilon ennätysparannusta. 152,5 edellisessä kierroksella nyt 5 kiloa päälle. Onnistuilla nostolla parantaa omaa ennätystään 2,5 kiloa. Onnistuilla nostolla myös nostaa itse tässä vaiheessa sijalle 5. Äsken nostanut Petri Heikkinen. Hänet viiden parhaan joukossa tiputti. Oulun power-tiimiä eli isäntä seuraa edustaa Tenho Salo. Hyvänäköinen varma suoritus. Vastikäytäjällä 160 kiloakin varmaan. Katsotaan mitä Saloa pyytää viimeiseen, mutta ennätys parani kuitenkin tähän painoluokkaan siinä komeasti. Sitten Eino Järvisalo, Tampereen voimanostajat 160. Järvisalo on ennätys ennen tätä kilpailusta 5,5 penkissä. Nyt lähdetään sitten hakemaan kunnaralla 7,5 kiloa parannusta. Pakkohan se on lähteä hakemaan, siinä näyttää tällä hetkellä juuri Järvisalon taktiikka oikealta. Siellä lähdetään Lehtosta nyt sitten Lehtosta vastaan keräämään kiloja parhaansa mukaan. Nyt katsotaan, miten 160 siinä ennätys liikkuu. Hyvin tulee, hyvin pusertaa sieltä Järvisalo, mitä sanoo tuomarit. Hyväksytty nosto. Ja tuo ennätys parani siinä jo 7,5 kiloa. Mikko Muttonen sitten, 172,5 kiloa. Tämä on Suomen ennätyksen nykyinen haltija, siis jalkakyykyssä. Toisaalta se vaatii siis vielä, penkissä on nyt tullut tulos, eli vastaavat tulos, kun vielä tulee, niin sitten siitä jalkakyky Suomen ennätyksessä tulee myös virallinen. 165, vakuuttavan näköinen aloitus, 7,5 kiloa siihen laitettu lisää. 7,5 kilon päässä ollaan edelleen sitten kuitenkin vielä Mikon omasta ennätyksestä, joka on siis 180 kiloa. 32-vuotias rakennusmies, Savonlinna Jyryn nostaja. Varma rutistus sieltä Mikolle. Hyväksytty nosto sinne. Tasaisen tarkasti kerää Muttonen yhteistulosta tiedä vaikka. Tänään päättäisin näkemään vielä yhteistuloksessa Suomen ennätysyritys. Tähän nimissään pitää tällä hetkellä siis Tuomas Hautala. Ja 780,5 on se yhteistuloksen Suomen ennätys tällä hetkellä. Toisen kierroksen tulee päättämään sitten Sami Lehtonen, Ylistaron kilpaveljet, 175. 5 kilon päässä Lehtosen omasta ennätysraudasta. Vähän oli vaikea näköinen tuo aloituspaino Samilla, nyt kaivataan kovempaa sykettä tähän kakkosnostoon. Tärkeitä kiloja yhteistulosta ajatellen ja yhteistulosmitalia. Ei, kyllä nyt on, Samilla on ruuti märkää tänään jostain syystä penkissä. Välille jää 175. Nyt ei paranis antaa liikaa saumaa, korjan siimaa Eino Järvisalolle, ettei jää liikaa sitä maastaveroa vedettävää. Jostain pitäisi ruutia keksiä Lehtosella sitten vielä tuohon penkkiin. Siirrytään kolmannelle kierrokselle. Sen tulee aloittamaan Joonas Vihavainen, Savonlinnan Jyry. 142,5 kiloa,
kahden ja puolen kilon päässä vihaavansa omasta ennätyksestä. Se on tosiaan penkattu sitten sarjaa ylemmässä tai 5 kiloisiin. Tällä hetkellä siellä on 14 tässä sarjassa. Ei lähtenyt sitten tämä rinnalta oikein mihinkään, se 140 tänään tulokseksi Joonaksi. Sama paino, Juho Rita jatkaa 148,5 kilosta ja Rita lähtee sitten hakemaan omaa ennätystä 140 ennen tätä kisaa, nyt 2,5 kiloa enemmän. Toisissa SM-kisoissa viime vuonna debutoi SM-lavalla Ylitorniolla. Silloin sijoitus oli 14. Tällä hetkellä siellä 17. Kilpailijoita yhteensä tässä sarjassa 19. Tiukkaa rutistusta tulee. Äänestin vasen käsi, sillä vähän vipatti. Kaksi, yksi hylkyy menee. Varmaan just tuon vasemman käden takia. Se ei ollut kunnolla lukossa. Lukittu käsi ei paljon vipaata. Petri Heikkinen sitten hakee vielä 2,5 kilon lisäystä siihen aiempaan ennätykseensä. 105,5 Heikkisen pyyntö viimeiseen nostoonsa. 26-vuotias opiskelija. Viime vuoden SM-pronssimitalisti. Kolmannet SM-kisansa kisoissaan. Hervanna Hauviskään, opiskelijavoimailujärjestön nostajia. Tampereen yliopisto. Kovertiin palokkaa edustaa kuitenkin. Ei, nyt ei lähtenyt tämän enää Petrin matkaa, mutta ennätys kuitenkin tänään penkissä 152,5. Tässä vaiheessa kuudentena Petri kisassa, että ennuste näyttää hänelle tällä hetkellä sitten yhteistyösennuste 4. sijaa, sillä Petrille mittaa maastoja, jossa kova aluspaino 2,90. Viimeisiä viedään, 6 nostoja jäljellä vielä penkissä tänään tässä aamukisassa. Tuomas Kosonen heistä tulee ensimmäisenä, 105,5 on Kososen pyyntö ja sillä yrittää sitten omaa ennätystä parantaa 5 kilolla. Kosonen on 23-vuotias poliisi. Kerran kilpailut vaan aiemmin voimanostossa, nyt toiset kilpailut on saman tien sitten SM-kisat. Hinnalta vähän matkaa nousi ylös, mutta ei sitten ihan hyväksytysti loppuun asti. Tuomukselle tulokseksi penkistä 150 ennätystä sivuuta. Miika Savolainen yrittää myös omaa ennätystään penkissä nimenomaan. Niin ikään 5 kilolla kohentaa 155 Savolaisen pyynti. Kiuruvinen urheilijoiden 31-vuotias varastohenkilö. Kilpailut vuodesta 2017 2 kertaa SM-tasolla parhaimmillaan sijoittunut 7. Tiukkaa rutistusta. Tulee se loppua? Kyllä tulee. Löytyy rutistusta. Palkitaan tuo. Kyllä, hyväksytty nosto. Tällä nostolla sitten Savolainen nousee 8. Sieltä 11. Tässä vaiheessa kilpailua. 4 nostoa jäljellä. Tatu Karppinen heistä ensin. Helsingin Tarmo, 39-vuotias pelastusalan päällystötutkinnon opiskelija. Lauri Kaipainen huoltaa tänään. Että tällä nostolla sivuaa omaa ennätystään. Nousee myös onnistuneen nostolla 6. Varsin hyvältä näytti, mutta mitä sanovat tuomarit? Hyväksytty nosto. Näin ennätystä sivuuteen. Mutta tulee tänään tuloksessa 105,5. Ja tosiaan tässä penkin jälkeisessä tilanteessa siirtyy siellä 6. 3 nostaa jäljellä. Heistä ensin Eino Järvisalo. Tampereen voimannostaja 165 kiloa. Äskeisellä nostolla parani ja ennätys 7,5 kiloa. Tällä paranee vielä 5 kiloa päälle. Tärkeitä kiloja yhteistuloksen kannalta. Siinä on nyt Eino
ottamassa tällä hetkellä niskalenkkiä Sami Lehtosesta. Ennusteen perusteella olisi muun muassa hopeamitalia tällä hetkellä yhteistuloksessa Eenoille. Se vaatii onnistumisia. Katsotaan. Onnistuneella nostolla tosiaan siis 12,5 kiloa jopa parannisi oma ennätys tänään penkkipunneruksessa. Hyvin lähti rinnalta ja rutistaako se loppuun asti. Siltä näyttää, on kyllä sitkas. Sitkas oli nosto. Ja hyväksytty nosto, kyllä oli mahtava. Mahtava rutistus. Oma ennätys parani tänään 12,5 kiloa. Meillä on Eino kunnossa tänään. Suomen ennätys kyykyssä ja oma ennätys penkissä. Näyttää todella hyvältä kokonaistilannetta ajatellen. Nyt sitten Sami Lehtonen tiukan paikan edessä. 75 kiloa. Edellisen kerroksella se epäonnistui, mutta nyt todella tärkeää saada tästä se 5 kiloa totaaliin lisää, jotta maastavirussa pääsi helpolla. Sami Lehtonen on siis todellinen maastavetokone. Järvirannan vetokoneeksikin joskus kutsuttu. Sieltä se lähtee työntää. Nyt tuli loppu asti. Sami kasasi hienosti itsensä toisen noston epäonnistumisen jälkeen. Ja hyväksytty nosto. Tärkeät 5 kiloa siihen yhteistulokseen lisää. Ja Järvisalo ja Lehtosen välinen ero tällä hetkellä tosiaan 25 kiloa. Mutta Lehtosella on 20 kiloa kovempi maastavetoaloitus kuin Järvisalolla. Eli se sitten ensimmäisen maastavetokierroksen jälkeen kutistuisi 5 kiloon. Kyllä tästä vielä mahtavaa kisaa saadaan mitaleista. Suomen mestaruus on tällä hetkellä ainakin menossa kovasti tälle miehelle. Mikko Muttonen, 77,5 kiloa. Hänen pyyntönsä viimeiseen penkkipunnerukseen. 2,5 kiloa alle Mikon parhaan. 32-vuotias rakennusmies, kaksinkertainen Suomen mestari. Pahasti näyttää siltä, tai hyvästi, että kolmas Suomen mestaruus tänään tulee. Selalta oli jo liikaa tänään Mikolle. 2,5 kiloa kuitenkin tulokseksi penkkipunneruksesta. Nyt tässä sitten 10 minuutin paussi. Sitten lähdetään katsomaan lopputuloksia maastaviran myötä. Jännittävältä näyttää. Mikko Muttonen johtaa 4,60. Eino Järvisalo 2, 4,40. Sami Lehtonen 3, 4,15. Ja B-ryhmästä Antti Kemppainen tällä hetkellä neljäntenä 400 kilon välituloksella. 9,5 minuuttia, niin sitten jatketaan maastaviralla. Minuutti, sitten jatketaan sitten maastaveron eli kuningaslajin parissa. Suomalaisille totutun vahva laji. Ja sitten selvitetään, mikä tulee olemaan mitalijärjestys. Tai muidenkin sijoitusten järjestys. Tosiaan nyt penkin jälkeen viisi parasta. Muttonen, Järvisalo, Lehtonen, Kemppainen, Salo. Siellä kovan maastavedonsa perusteella Petri Heikkinen sieltä 7. Kovasti tyrkyllä tuonne top 5:een. Kyllä. Tällä hetkellä näyttää siltä, että mitalikolmikko alkaa olla melko selvä, jos ei tai suurta dramatiikkaa tai epäonnistumisia tapahdu. Sitten siinä on vähän tasaisempi rintama, tulee sitten neljännestä. Kuudenteen, seitsemänteen sijaan.
sitten on siellä kuitenkin tankovalmis Eetu Makkonen aloittaa maasta vedottaneen 200 kiloa. On Makkosen aloitus. Puolisumolla vetää 22,5 kiloa alle oma ennätyksen lähtee Makkonen tähän kilpailuun. Ihan hyvän näköinen aloitus. Vähän siinä loppuosannossa oli kummallista huomataa, mutta se ei sitten noston lopputulokseen vaikuttanut. Tuomas Vuokkovaar jatkaa 2.20. MLC Powerliftin 32-vuotias fysioterapeutti Kai Mattila valmentaa huoltaa, harrastaa voimailua. Toiset kilpailut. Vuokkovaaran uralla ensimmäiset SM-kilpailut. Ja onnistulla nostolla oma ennätys yhteistulos paranee jo 5 kiloa. Maastavetoennätyksestä ollaan tässä aloituksessa 10 kilon päässä. Varma suoritus Vuokkovaaralle. Juuso Myllykangas jatkaa samasta painosta 2.20. Ilimäen vauhdin edustaja. 36-vuotias koneyrittäjä. Myllykangaskin toisessa kilpailussaan. Ensimmäisen kilpailussa on käynyt noin kuukausi sitten. Onnistuilla nostolla 605 tulee totaaliksi ja se parantaa Myllykankaa ennätystä yhteistuloksessa jo 15 kiloa. Todella kevyt. Alus Myllykankaa kapealla nostoasennolla vetää. Ja hyväksytty nosto. Samasta painosta jatkaa sitten edelleen Emil Lund, Nykarleby Craft Club, 2.20. Sivuaa Lundin omaa parasta maasta vedossa. Penkkipurkissa tosiaan joutuu jättämään 100 kiloa tuon tuloksen, koska jotakin vaivoja ilmeisesti olkapäässä, olkapäätä kovasti piteeli sen yhden penkkisuorituksen jälkeen. Vähän sitkasta oli se keskivaiheella, niin näköjään olkapäähän käy tämä maastavetokin. Hyväksytty nosto Emilille aloituspainosta. Kristian Kulli jatkaa 2.25. Sama seura, Nykarleby Craft Club, uusi karjelpyyläinen seura. 40-vuotias insinööri on Kristian Kulla. 2.45 on Kullan ennätys maastavedossa. 20 kiloa alle sen lähtee. Jesse Pynnystä jälleen kysellään näköjään chatissa. Oikealla puolella oleva musta paita päällä valkoisella hanskoilla ei ole Jesse Pynnynen, hän on Mikko Ronkainen. Eilen sarjan 23 kiloa Suomen mestari. Ihan tasaisen varman näköinen suoritus Kullalla. Onko ennätyskunnossa? Vaikea sanoa vielä, sen näyttää sitten tulevat kierrokset. Juho Kangasniemi sitten Tampereen voimanostajat. 2.35 korjaan. Kangasniemellä tulee nyt sitten jo ennätys totaali, yhteistulos siis jo. Tämä nappaa tästä 592,5 aiempi ennätys tähän sarjaan. Ja tämän kun onnistuneesti nostaa, niin 595 tulee. 600 kiloa yhteistulosta varmaan tänään sitten havitellaan myös, tai sen ylitystä. Vuotias projektikoordinaattori Teemu Ahtienen huoltaa. Tasaisen varma hinaus sinne loppuasentoon. Hyväksytty nosto ja oma ennätys on tosiasia yhteistuloksessa. Kelion viestin
Kaksi nostajaa putkeen. Niko Lappi heistä ensin. 2.40 on Lapin aloituspaino. 10 kiloa alle maastavetoennätyksen, mutta yhteistulosennätys paranee onnistuneella nostolla komeat 20 kiloa. Alle 18-vuotiaiden SM2 tänä vuonna. Sumolla vetää. Katsotaan, miten 240 tottelee Nikoa. Erittäin vakuuttava kevyt suoritus. Hyväksytty nosto. Sitten toinen keli on viestiedustaja Tapio Tuleheimo. Ja 250 on Tuleheimon aloituspaino. Parantaa omaa ennätystä suoraan 10 kiloa tässä ensimmäisellä nostolla ja suoraan. Tosiaan yhden ainoan kilpailun Tuleheimo ennen tätä kilpailua käynyt. Yhteistulos myös kohenee onnistuneella nostolla 42,5 kiloa. 24-vuotias opiskelija harrastuksena pyörittää yritystä kaverinsa kanssa. Hyvin lähti tuota ihan loppuasennossa, tuli vähän niin kuin hankaluuksia sinne loppukäännössä. Mutta hyväksytty nosto kuitenkin. Sama paino säilyy lattialla. Lavalla Antti Kemppainen tulee päättämään ensimmäisen nostokierroksen Rama Ydinvoiman nostoja. 25-vuotias LVI-suunnittelija Eetu Sainio huoltaa. Tämä 250 sivuaa ja suoraan Kemppaisen ennätystä maasta vedossa. Yhteistuloksessa onnistella nostolla 7,5 kiloa paranee oma ennätys. Vakuuttavan näköinen suoritus Kemppaiselle. Ja hyväksytty suoritus. Kemppainen sinne kärkeen. Selvästi sitten tässä B-ryhmässä siirtyy. Tulee Heimo. Pitää kakkossijaa. Niko Lappi kolmanta. Ennusteen mukaan niin Kemppainen olisi kuudentena sitten lopputuloksissa. Tulee Heimo yhdeksäntenä, Lappi kahdeksantena, koska Niko Lappi on laittanut hurjan 22,5 kilon korotuksen nyt sitten tuohon erilliseen nostoonsa. Ja nyt kakkoskierrokselle Eetu Makkanen on tehnyt myös hurjan korotuksen, 25 kiloa edellisnostoonsa. Ja se on sitten oma ennätysyritys. Kerrallaan niin paranee onnistulla nostolla, paranee niin maastaveron kuin yhteistuloksenkin omat ennätykset 2,5 kilolla. Samalla myös sijoitus kohenee tässä vaiheessa kilpailua sieltä 8 sijalle 6. Tikkurilan Kajastuksen 20-vuotias opiskelija. Hyvä tasaisen varmaan rutistus, ei luovuttunut missään vaiheessa, vaan tanko liikkui tasaisesti loppuasentoon. Ja hyväksytty nosto ja omat ennätykset maastavetoon ja yhteistulokseen. 2.30 Tuomas Vuokkovaara, MLC Powerlifting, sivuaa omaa ennätyksestään maastavedossa tällä yrityksellä, mutta yhteistulosennätys paranee onnistuneella nostolla 15 kiloa. Ja onnistuneella nostolla myös ohittaa äsken lavalla olleen Eetu Makkosen ja siirtyy kuudenneksi siis tässä vaiheessa tätä kilpailua. Tiukkaa on näistä niin sanotusti ynnä muut sijoituksista kilpailla tässä B-ryhmässä. Hyvä, vakuuttava kapea veto Tuomas Vuokkovaaralla. Kai Mattilan huollossa ja valmennuksessa tosiaan nostaa. Juuso Myllykangas nostaa samaa painoa, Elimäen vauhti. Myllykangas myös sivuaa omaa ennätystään maastavedossa, mutta yhteistuloksessa puolestaan 25 kiloa onnistuneella nostolla paranee oma ennätys. Myllykangas 36-vuotias koneyrittäjä. Ja onnistuneella nostolla myös menee tässä vaiheessa kilpailu kolmanneksi ohittaa Niko Lapin sinne. En tiedä, oliko tuossa kaksoispomppu, niin kaksoisyritys. Katsotaan, mitä sanot tuo vartti. Kyllä.
Eli tosiaan lähti hakemaan vähän turhaan innokkaasti sen painonousia ennen aikojaan, josta syystä hylkyyn meni. Emil Lund, edelleen sama paino 2.30, Newcastle Craft Club. Oma ennätys nyt lähti hakemaan maastavedossa 10 korotusta siihen lisäksi, niin kyllä. Oma maastavetoennätys tulee onnistunut nostolla. 23-vuotias Pölli Kuski, Saaremista harrastaa ja valmentaa Robert Gleisner. Tiukka vääntö kyllä siinä keskivaiheella, joutui kovasti tekemään työtä, että sai siitä sen vielä liikkeelle. Siitä kun se lähti, niin loppukääntö tuli kuin itsestään. 2-1 hyväksytty nosto. No niin, Juho Kangasniemi sitten Tampereen voimennossa, että nyt kovat panokset pelissä. 2.40 yhteistuloksella tulee tasan 600 kiloa. Tampereen voimennostajat. 600 on mennyt rikki 105, mutta nyt tällä onnistuneella nostolla se menee rikki myös 93. Viidentenä tässä vaiheessa tätä kisaa ja ennustin, että sijaa 13. Ja nyt 6 markkaa Storjalla yhteistulokseen. Ja eiköhän Juha tämän kokemuksella hina ylös asti. 7 SM-kisoissaan jo klassisessa näistä muodossa. Siellä se on loppuasennossa 600. Yhteistulos on tosiasia. Juho on kyllä ennätyskunnossa selkeästi tänään. Katsotaan vielä, että lähtikö maastavedonkin ennätystä yrittämään. Maastavedon ennätys on enää tuosta äskeisestä nostosta vain 2,5 kilon päässä. Kristian Kulla jatkaa myös tällä 240 kilon levytangolla. 500 kiloa lisää laittoa edellisnostoon Newcastle Craft Clubin edustaja. Onnistella nostollaan ohittaa Eetu Makkasen ja siirtyy tässä vaiheessa kilpailua siellä 7. Ennuste tosiaan näyttää Kullalle sijaa 18. 40-vuotias insinööri. Tasaisen varmaan Kullankin maastaveto ja hyväksytty nostoa. Sitten jälleen 2 Kelion viesti edustajia. Tällä kierroksella heidän järjestyksensä tosiaan on kääntynyt. Tapio Tuleheimo tulee ensin 257,5. Edelliskierroksesta 7,5 kiloa pistetty lisää. Ennen tätä kilpailua ennätys maastavedossa 2.40, eli onnistuilla nostolla 17,5 kiloa paranee oma ennätys. Yhteistulos paranisi kerrallaan 50 kiloa. Kääntö on sitkasta tulee heimolla, mutta ei se mitään, kun loppuasti tulee silti. Hyväksytty nosto ja ennätykset jälleen yhteistulokseen maasta vetoon. Sitten Niko Lappi, saman seuran keliöviesti edustaja 18-vuotias. Ja Lappikin on laittanut kovan korotuksen. 2.40 oli aloituksessa rautaa, nyt 2.62,5. Onnistunaan nostulla siis maastavetoennätys paranee 12,5 kiloa. Ja yhteistulosennätys 42,5 kiloa. Ismo Lappi huoltaa ja valmentaa. Ja ura ensimmäiset avoimen luokan SM-kisat. Tammikuussa kilpaili jo alle 18-vuotiaissa Turengissa siellä. Sijoitus oli toinen. Todella hyvä jälleen Mikon nosto. Hyväksytty nosto kyllä sinne. Se 240kin näytti kevyeltä, niin ei tuo 22,5 kiloa näyttänyt siihen paljon lisäämään ainakaan vaikeutta.
saa nähdä, paljon sitten kolmelle kierrokselle Niko uskaltaa pyytää. Nyt sitten kolmannen kierroksen tulee, korjaan toisen kierroksen, tulee päättämään Antti Kemppainen, Rauman ydinvoima. 265 tällä tosiaan 5 kiloa paranee sitten maastavedo yhteistulosennätys. Ja yhteistulos maastavedon oma ennätys ja yhteistulosennätys paranee sitten onnistuneen nostolla 22,5 kiloa. Hyvää vetoa Lantilta. Vakuuttavaa suorittamista tänään. Kyllä Antti on kunnossa, ennätyskunnossa ollut kaikissa lajeissa tänään. Ja 665 kirjoitan tällä hetkellä Antin yhteistulos, sillä sitten kirkkaasti pitää kärkipaikkaa tässä B-ryhmässä. Eetu Makkonen tulee aloittamaan sitten viimeisen nostokierroksen B-ryhmän osalta 2.30. Edelliskierroksella ennätys parani yhteistuloksessa ja maastopedossa 2,5 kiloa. Nyt lähdetään hakemaan molempiin vielä 5 kilon kohennusta. Onnistuneen nostolla myös nostaa oman sijoituksensa tässä vaiheessa kuudenneksi tässä B-ryhmässä. Ja yhteistuloksessa muodostuisi siis 5.80. Eetu Makkonen, 20-vuotias teoreettisen fysiikan opiskelija, Jarkko Makkonen puoltaa valmentaa tänä vuonna SM-pronssia alle 23-vuotiaiden voimanostosta. Viime vuonna oli Suomen mestari. Ja nyt sitten Eetu Makkoselle tämän päivän päätös, suoritus. Siinä ei vähempää eikä enempää panoksena kuin omat ennätykset niin maastavetoon kuin yhteistulokseen. Kaikki pakut mennä sen 2-2-5, ei enää lähtenyt Eetun matkaan sitten tämä rauta, mutta kuitenkin omat ennätykset yhteistulokseen maastavetoon tänään saldoksi. Taisi olla muissakin lajeissa. Penkissä tuli kans ennätys, että hyvä. Voidaan sanoa, että hyvät kilpailut Eetulta. Tomas Vuokkovaara sitten 2.35 MLC Powerlifting ja Vuokkovaaralla 5 kilon parannusta hakee myös Vuokkovaara sitten omaan maastavetoennätyksensä. Yhteistulos. Ennätys paranee onnistuneen nostolla 20 kiloa. Sijoitusta ei tällä hetkellä paranna tuosta 6. sijalta, siis B-ryhmässä. Mutta voi suojella omaa sijoitusta. Siellä on Christian Kulla tulossa takaa, tai ainakin yrittää vielä tulla ohi. Ja nyt kuitenkin Tomas Vuokkovaara sitten toisessa kilpailussa, ensimmäisessä SM-kilpailussa viimeinen nostosuoritus edessä. Varma näköinen suoritus, kyllä siinä varoja jäi vielä enempikin ennätystä kohentaa, mutta tänään oma ennätys hienosti parani 20 kiloa, yhteistuloksessa 5 kiloa vielä tuo maastavetoennätyskin, niin sijoitus sitten selviää tuon lopullinen sijoitus sitten A-ryhmän nostojen jälkeen. Emil Lund, Nykarvy Craft Club, seuraavaksi 2.35, Emilin pyyntö, sillä oma ennätys maastavedossa paranisi 15 kiloa. Emil on 23-vuotias pöllikuski. Penkipunnuksessa tosiaan jotakin vaivoja, niin siinä tulos jäi 100 kiloa. Emilin siis ennätys penkipunnuksessa 140. Nyt ei riittänyt enää dieseliä Emilin koneessa tähän vetoon. Yhteistulosta kuitenkin tänään Emilille 5.5. Maastavedossakin se ennätys parani kuitenkin 10 kiloa. Sitten Juho Kangasniemi Tampereen voimanostajat lähtee vielä parantelemaan omaa yhteistulosrekkaansa ja sitten lisäksi yrittämään myös maastavetoa ennätystä tähän painoluokkaan. Tosiaan edellisellä kierroksella 600 kiloa meni puhki. Ensimmäistä kertaa 93 kilon painoluokassa
Ja tämän raadan, kun Juho nappaa, niin siinä paranee yhteistulosennätys 605 ja maastavetoennätys 245. No niin, Juho! Ylös sieltä se. No niin. Kääntää loppuun asti kyllä vahvasti, mutta mitä sanovat tuomarit tähän tyyliin? Hylätty nosto siinä vähän reisillä kannatteli tuossa loppukäännössä. Ei saanut käännettyä ilman reisikannatuksen apua, niin se sitten hylkyy menee. Reisiin päällä tosiaan ei saa maastaperossa tankoa kannatella noston aikana. Mutta hienosti kuitenkin Juholle tänään kyykyssä ennätys. Ja mitä tärkeintä, niin yhteistuloksessa 600 puhkaisu. Juuso Myllykangas sitten jatkaa elimään vauhti. Myllykangas on pistänyt lisää, vaan edelliskierroksella 2.30 epäonnistui, nyt on sitten 2.45. Maastavetoennätys kohenee 15 kiloa onnistuneella nostolla. Ja yhteistulosennätys 40 kiloa. Katsotaan nyt Juuso Myllykangas elimään vauhti. Kappas vaan. Kevyttä on rauta myös viimeisellä kierroksella Juusolla. Hyväksytty nosto. 6.30 nyt sitten yhteistulokseksi, mikä kohentaa Juuson yhteistulosennätystä 40 kiloa. Maastavetojen ennätyskin tosiaan parani 15 kiloa. Eli sinne varoja jäi maastavedossa vielä Myllykankaallekin. Mutta kai se 40 kiloa yhteistulos. Ennätyskin riittää aina yhteen kilpailuun. Christian Kulla sitten, Nykarosly Craft Club, lähtee sinne nyt haastamaan Vuokkovaaraa. Onnistuneen nostolla nousee Vuokkovaara ohi, sieltä 7-6 siis tässä B-ryhmässä. 2.47,5 ja samalla myös parantaa omaa ennätystä maasta verossa 2.5 kilolla. Sieltä vetää ja tasaisesti vetää hitaasti, mutta varmasti. Oma ennätys näin yhteistuloksessa, korjaan. Kyllä yhteistuloksessa sekä maastavedossa yhteistuloksessa ennätys parani 7,5 kiloa, maastavedossa 2,5 kiloa ja sijalle 6 B-ryhmässä. 3 nostoa jäljellä B-ryhmän maastavetoja. Taas Kelion miehet peräkkäin. Ensimmäisenä Tapio Tulenhei, Teimo 265. Tulenheimo on mennyt 7,5 kilon korotuksilla tänään. Edesnosto siis 257,5. Nyt 265. Onnistellaan nostolla parantaa ennätystään maastavedossa 25 kiloa. Ja yhteistuloksessa 57,5 kiloa. Tulenheimolla tosiaan siis toisessa kilpailussaan. Ja ensimmäisessä SM-kilpailussaan. 24-vuotias opiskelija. Siihen, se, eikö vetääkö loppu? Ei. Hyvin lähti lattiasta melkein loppuun asti, mutta sitten aivan viime metrin loppui löpö. Mutta kyllä se tulee heimo tänään. 50 kiloa paransi omaa yhteistulosennätystä ja maastavetoennätyskin parani 17,5 kiloa. Niin varsin mainioita suoritetta nekin suorituksia. Nyt sitten toinen Kelion mies voi siitä tulee heiman sijoituksen kaapata. Niko Lappi 270. Se on muuten sitten tosiaan, tässä on jäänyt aivan huomaamatta. Niko Lappi parantelee koko ajan alle 18-vuotiaiden Suomen ennätyksiä. Eli ensin nosto oli jo alle 18-vuotiaiden maastavedon Suomen ennätys. Nyt on taas 10 kiloa kohenee se. Yhteistuloksi Suomen ennätys on kohentunut jo 22,5 kiloa. Ja samalla sitten onnistuneella nostolla ohittaa myös Tapio Tuleheiman tässä B-ryhmän kakkossijalta. Tosiaan alle 18-vuotiaiden Suomen ennätys raata siinä niin yhteistulokseen kuin maastavetoon.
Niko Lappi myös paranteli siis jalkakyykyssäkin myös tätä alle 18-vuotiaiden Suomen ennätystä. Hyväksytty nosto. Komea päivä tänään Niko Lapille. Oma ennätys. Yhteistiloksessa parani 50 kiloa, maastavedossa 20 kiloa. Ja tosiaan alle 18-vuotiaiden Suomen ennätykset parani jalkakyykyssä, maastavedossa ja yhteistuloksessa. Ja nyt sitten B-ryhmän viimeinen maastaveto, sen tulee meille esittämään Antti Kemppainen, Rauman ydinvoima. Kemppainen lähtee nyt sinä hakemaan omaa kaikkien aikojen maastavetoennätystään. 105 kilon sarja on Kemppainen vetänyt 272,5 kiloa. Nyt on nostetaan 93 kilon sarjassa ja tankoon lastetaan 275 kiloa. Samalla paranee tähän painoluokkaan myös oma maastavetoennätys 25 kiloa. 25-vuotias LVI-suunnittelija nyt siinä B-ryhmän viimeinen maastavetäjä ja katsotaan, miten tämä rauta tottelee Kemppaista ja vetää. Se loppu ei, ja siihen se jää polviin valitettavasti, mutta Kemppaisen seuraavaksi tänään 665 yhteistulosta. Se riittää B-ryhmän kirkkaaseen voittoon. Ja nyt sitten katsotaan A-ryhmän jälkeen, että mikä on lopullinen sijoitus. Ja nyt siirrytään sitten A-ryhmään ja nähdään sitten, että mikä on, miten jaetaan mitalit, miten jaetaan tämän 93 kiloisten sijoitukset. Tuomas Kosonen tulee aloittamaan A-ryhmän osalta maastavedot 2.40. Sivuaa Kososen omaa maastavetoennätystä. Onnistuilla nostolla myös sivuolla sitten myös yhteistulosennätystään. Myös on punttipoikien edustaja. Varman kevyen näköinen suoritus, voidaan olettaa, että tänään ennätykset paukkuvat niin maastavedossa kuin Suomen yhteistuloksessa Kososella. Tässä vaiheessa sinne sijalle 5 menee Kangasniemen eteen Koso. Miika Savolainen sitten sama raata 2.40 Kiuruveden urheilijat. Varma suoritus Savolaiselle sinne sivua omaa yhteistulosta nyt ennätystään tällä nostolla. Ja edelleen sama paino. Tässä monta nostaja tulee samasta painosta nostamaan. Nyt Joonas Vihavainen. Oliko Savonlinnan Jyry? Kyllä. 26-vuotias sairaanhoitaja. 245 kilon päässä on Vihavaisen ennätyksessä maastavedossa. Tosiaan ajat kisat Vihavainen on käynyt 105 kiloisissa. Onnistunut nostolla. Näin. Raata ylhäällä siirtyy tässä vaiheessa kilpailussa siellä 8. Edelleen jatketaan 240 kilolla tangossa. Vuoro on Juho Rita, Kokkola Jymy. Rita on 27-vuotias. VR Transpoint. Ammatiksi merkitty siis. Mats Finne valmentaa huoltoa. 2.60 on Ritalla maastavedon ennätys, 20 kiloa alle sen, siis lähdetään tänään liikkeelle. Ai ja siinä nyt loppuasennossa häikkää, tämä kylkyyn tulee menemään, siinä tuli nyökkäys loppuasennossa. Valitettavasti joutuu Rita sitten uudestaan vielä varmaan aloituspainoa yrittävään. Tatu Karppinen, 245 Helsingin Tarmo. Karppinen, 39-vuotias opiskelija, pelastusalan päällystötutkintoa opiskelee. Lauri Kaipanen huoltaa tänään. 265 on maastavetoennätys tähän 93 kilon sarjaan. 20 kilon päästä siis siitä lähdetään liikkeelle.
Onnistuneella nostolla siirtyy tässä vaiheessa kilpailua se kolmanneksi. Kevyen varman näköinen suoritus Tatulla. Hyväksytty nosto. Sitten 2.70 tankoon ja nostovuoroon. Tenho Salo, isäntäseuran Oulun Povertiivien edustaja. 24-vuotias koneinsinööri, kilpailut vuodesta 2013 ja nyt on kilpailu numero 20 siis täällä kotiareenalla SM-kisoissa. Onnistuneella nostolla 665 tulee myös yhteistuloksen saldoksi. Se on 7,5 kilon päässä sitten Salo omassa ennätyksestä. Maastavirossa Salon ennätys on 280. Ja onnistuneella nostolla myös siirtyy tässä vaiheessa kisan kärkipaikalle. Siellä ennen neljä nostoa tosiaan hänen ja neljä nostoja hänen jälkeensä vielä tulossa. Hyvä Tenho! Todella hyvä näköinen veto sinne Tenholla. Nähtäisinkö ennätyksiä? Kenties. Tulevat kiitokset sen meille näyttävät. Sitten lähdetään seuraamaan näitä mitalikandidaattien nostoja. Eino Järvisalo heistä ensimmäisenä. Tampereen voimanostajien 21-vuotias tradenomi-opiskelija. Jalkakyky Suomen ennätystä paransi nuoriin tuossa pari tuntia sitten. Nyt sitten maastavedossa aloituspainona 2.80. Järvisalon ennätys tähän lajiin on 2.90. Onnistuneella nostolla menee selveen kärkeen. 7.20 tulee siinä vaiheessa yhteistulokseksi. Ja yhteistulos ennätys paranee oma onnistuneella nostolla 6.5 kiloa. Todella kapealla asennolla vetää Järvisalo. Selvästikin ja sormilukkoa käyttää myös. Varsin vakuuttava näköinen aloitus siitä, kun irti sai lattiasta tangon. Hyväksytty nosto ja selvään kärkeen siirtynyt Järvisalo. Nyt sitten Sami Lehtonen, Ylistron kilpaveli. Lehtonen kilpailee Järvisalon kanssa nyt tästä hopeasta. Lehtonen tosi on tiputtunut nyt maastavedon aloituspainoa alkupyynnöstä 15 kiloa, 2.85 nyt sitten Lehtosen aloituspaino. Onnistuessaan yhteisuloksessa tulee 700, eli 20 kilon päähän Järvisalosta siirtyy onnistuneella nostolla. 25 kiloa herrojen ero oli penkkipunnuksen jälkeen. Myös Lehtonen vetää sormilukolla, mutta Lehtonen käyttää leveää vetotyyliä. Erittäin kevyt aloitus. Kyllä siinä varoja on, kyllä tässä vielä nähdään. Kyllä tässä vielä nähdään mitalikamppailua, sanokaa minun sanoneen. Tai ainakin toivon niin. Kunhan vaan ei Samilla mitään vaivoja ole, niin kyllä siellä pitäisi se vähintään 20 kilon reservi olla. Mikä siis vaadittaankin tässä vaiheessa kilpailua. Petri Heikkinen kuitenkin sitten tähän väliin. Povertiin palokka. Oli Petö! 2.90. Pois. 305 on Heikki se maastavetoennätys tähän sarjaan. Ja onnistuneella nostolla menee tässä vaiheessa kilpailua kolmanneksi, mutta Mikko Muttunen on tosiaan vielä tulossa Heikkisen jälkeen. Erittäin kevyt tämmös Heikkisen veto. Kyllä tänään vetopäivältä näyttää. 305 oma ennätys on vaarassa. Yhteistulosennätys 6.87,5 on vaarassa. Sitten A-ryhmän ensimmäisen kierroksen päätösnosto. Sen tulee näyttämään Mikko Muttonen, Savonlinnan Jyry. 300 kiloa. Mikon ennätysrauta tähän sarjaan on 3.12,5. 105 aikana on vetänyt Mikko 320. 2011 vuodesta asti on kilpailut klassissa voimanostossa kaksinkertainen Suomen mestari. Yhteistulosta kertyy onnistuneella nostolla sitten jo 7.60, mikä vie kyllä käytännössä jo tavoittamattomiin muilta.
Voisi sanoa jo melkein, että mestaruuden varmistava nosto on nyt kyseessä. Hieman nihkeältä näytti aluksi, mutta sieltä varmalla vakuuttavalla tyylillä kuitenkin loppuasentoon käänsi Mikko noston, hyväksytty nosto ja melkein voi jo kultamitalin tässä vaiheessa, mutta sen kaulaan ripustaa. Kyllä erot ovat niin suuria taaksepäin. Ei Järvisalo 40 kiloa tule omaan yhteistuloksensa tuossa lisäämään. Kyllä tässä mielenkiintoinen, että kamppailu vielä tulee tosiaan. Lehtonen tosiaan laittoi nyt sen 20 kiloa seuraavaan nostoon lisää. Mutta epäonnistuessaan sitten se antaa sauman Petri Heikkiselle takaa tulla ohi. Joten tässä on nyt monta mielenkiintoista elementtiä luvassa seuraavien kierroksien aikana. Mutta ennen kuin päästään näihin, niin katsotaan tässä muutama nosta välissä. Juho Rita, Kokkola Jymy ja 240. Edes nostolla tosiaan epäonnistui nosto, niin tuli nyökkäys ennen loppuasentoa, josta syystä hylkyyn meni. Ja nyt kun otetaan se nyökkäys sitä pois, niin ei siinä sitten mitään. 2.60 kuitenkin on kisassa vedetty Juholla ennätystulos. Noin, nyt se näytti paljon paremmalta. Suoraviivaisesti loppuasentoon ja hyväksytty nosto. Näin sitten Rita sijalle 17 tässä vaiheessa kilpailussa. Joonas Vihavainen sitten 242,5. 2,5 kiloa laitettu vaan lisää aloitusrautaa, mikä oli 240. Ei paranna sijoituksia tällä nostolla. Tällä hetkellä siellä on 14 tosiaan. 26-vuotias sairaanhoitaja itse valmentaja huoltaa itseään. Varmaan näköinen rutistus. Ja hyväksytty nosto. 2,5 kiloa sinne totaaliparani. Sitten Vihavaisella. Tuomas Kosonen jatkaa. Joensuun punttipojat 2,50. Ja oma äänetys paranee onnistuilla nostolla Kososella 10 kiloa. Yhteistulos äänetys paranee myös 10 kilolla niin ikään. Toisissa kisoissaan Kosonen ja ensimmäisessä SM-kisoissa 23-vuotias poliisi. Onnistuilla nostolla myös parantaa sijoitustaan tällä hetkellä 10 sakkiin. Tällä hetkellä siis siellä 12. Miika Savolainen jatkaa sitten äsken siis hyväksytty nosto Kososelle. Samasta painosta 2,50 sivuaa Savolaisen omaa parasta, mutta yhteistulosennätys kohenee 10 kilolla onnistuilla nostolla. Kiuruveden urheilijoiden 31-vuotias varastohenkilö, 2 kertaa aiemmin kilpailun SM-kisoissa, paras sijoitus 7. Nyt siirtyy sitten, kun jos tämä nosto hyväksytään, niin 10. Kyllä, ohittaa sinä äsken sitten tavallaan olleen Tuomas Kosos. 260 kiloa tankoon nostovuoron Tatu Karppinen Helsingin Tarmo. 5 kilon päässä Karppisen omasta ennätyksestä. 15 kilon korotus aloitus nostoon ja sillä ohittaa sitten Niko Lapin, joka nosti B-ryhmässä. Kiilaa sitten 7. Tällä hetkellä siis pitää Karppinen 8. sijaa. 5 kertaa aiemminkin on SM-levalla nostanut Tatu Karppinen paras sijoitus. Tatulla on 6. Hyvänäköinen suoritus kyllä Karppisella. Hyväksytty nosto myös ja 7. tässä vaiheessa kilpailu. Sitten isäntäseuran edustaja Teho Salo,
2.80. Sivuaa Tenhon omaa ennätystä, mutta yhteistulos taitaa, kyllä, yhteistuloksen ennätys paranee 2.5 kilolla onnistuneella nostolla. 6.75 tulee kasaan ja sillä sitten Salo varmistelee asemiaan tuossa tämän sarjan 5. sijalla. Salo on 24-vuotias koneinsinööri. Outi Salo, Tenhon sisko, huoltaa tänään häntä. Huomannusta lisäksi Salon harrastuksiin lukeutuu frisbeegolf ja lenkkeily. No niin, Tenho, vetoja nyt! Vedä! Yes. Hyvin tulee sinne loppuun asti, kyllä Tenholle vetopäivä tänään on. Vieläköhän nähdään sitten ihan oma ennätys myös maastavedossa viimeisellä kierroksella, toivottavasti. Varmaan ainakin yrittämällä lähdetään. Sitten Eino Järvisalo. Nyt seurataan tätä mitalikamppailua tässä. Eino Järvisalo 2.90 pyytää tankoon, sivuaa hänen omaa ennätystään. 7.30 tuli sitten totaaliksi onnistuneella nostolla. Tämä on periaatteessa nyt Järvisalolla pakko saada, sillä sitten lyö kaulaa Sani Lehtosen, joka hengittää kovasti niskaan sitten. Tuolla 3. sijalla, Järvisalo olisi tällä hetkellä 2. sijalla. 21-vuotias tradenomi opiskelija. Tampereen voimanostajat. Yhteistuloksessa paranee sitten Suomen ennätys alle 23-vuotiaisiin tässä Järvisalolla onnistuneella nostolla. Kevyesti tulee kyllä ehkä paremmin jopa mitä aloitusnosto. Ja näin on sitten junioreiden Suomen ennätys tosiasia. Yhteistuloksen se siirtyy Järvisalon nimiin itse asiassa Sami Lehtoselta, jota vastaan hän tänään kamppaileekin sitten. Sitten Petri Heikkinen, 300. Todella kevyen näköinen oli Heikkisen aloitus ainakin 290. Nyt sitten 10 siihen lisää, 3 markkaa kakkoskierroksella. No niin, Petä! No niin! Tärkeätä nostaa myös Heikkiselle, mikäli Lehtonen epäonnistuu omassa nostossaan. Niin sen aukeaa Heikkiselle sitten saavat kovasti nousta pronssille. Viime vuoden tapaan, viime vuoden SM-pronssimitalista tosiaan tästä sarjasta. Joo. Kuvertiin palokka. Ja hyvältä näyttää kyllä Petrin nostot tänään. 300 kiloa nousi höyhenen kevyesti. 6.90 ja niin, tosiaan yhteistuloksenkin oma äänetys parani siinä. 2.5 kiloa. Lähdettäisikö yrittämään sitä 700 kilon maagista rajaa sitten viimeisellä kierroksella? Se nähdään pian. Ja nyt katsotaan kuitenkin Sami Lehtonen. 20 kiloa on pistänyt Lehtonen lisää edelliskierrokseen, eli 305. 720 tulee sitten kokonaissaldoksi. Lehtosella kyllä näytti aloitus varsin kevyeltä, että uskoisin sen perusteella, että tämän pitäisi kyllä tulla. Ei paranna kuitenkaan sijoitusta tällä nostolla 3. tässä vaiheessa kilpailua. Samien ennätys kuitenkin maastavedossa 310. Ylistaron kilpaveljet. Hyvin tuli Lehtosellakin loppuasentoon veto. Tärkeä suoritus. Varmisti käytännössä pronssimitalin nyt tässä. Ei päästänyt Heikkistä. Petri Heikki sitten yrittämään tuota pronssimitalia. Ja nyt pääsee sitten Lehtonenkin rauhassa mahdollisesti yrittämään Järvisalon ohitusta tuosta hopeapallilta. Tämän toisen maastavetokierroksen tulee kuitenkin päättämään Mikko Muttanen, Savonlinnan Jyry. 310. Tässä on siis tämän sarjan Suomen mestari tänään, se on jo varmaa. Erot ovat niin suuret. 760 kiloa tällä hetkellä Mikolla jo. Yhteistulosta se parantaa hänen oman ennätystä 5 kiloa. Tämä kun tulee, niin se paranee jo 15 kiloa. Hitaasti, mutta varmasti sitä. Mutta niinkin se hinaa loppuasentoon. Ja hyväksytty nosto.
Nyt päästään sitten viimeiselle nostokierrokselle tämän aamukisan osalta. Sen tulee aloittamaan Joonas Vihavainen, Savonlinnan Jyry, 247,5. Vihavaisella siinä nyt omat ennätysraudat sitten. 245 on vetänyt 105 aiemmin, nyt 93 kisaa ja lähtee sitten sitä ennätystä kohentamaan. Samalla myös sitten ohittaa Juho Kangasniemen siellä 13. Eli Vihavainen tällä hetkellä siellä 14 ja yrittää nyt sitten nousta siellä 13. 26-vuotias sairaanhoitaja, itse valmentaja, huoltaa itseään. Niin yhteistuloksessa tosiaan sitten 600 rikkoutuu sitten tähän 93-osiinkin onnistuneella nostolla. Ei tullut Vihavaiselle tänään. Tämä rauta, 14 sijaa. Tällä hetkellä se voi vielä muuttuakin tässä kilpailun edetessä. Miika Savolainen sitten, Kiuruveden urheilijat. 255 on Savolaisen viimeinen pyyntö. Ja sillä parantaa onnistuneen nostolla omaa ennätystä maastavedossa 5 kiloa. Yhteistuloksessa myös onnistunut nosto, jos tulee, niin oma ennätys kohenee sitten 15 kiloa. Onnistuneen nostolla myös sitten nousee tässä vaiheessa kilpailua 9. Tällä hetkellä siis siellä 10. Tiukka puseerus, kina on sinne loppuasentoon, mitä sanovat tuomarit. Miika on ainakin tyytyväinen ja hyväksytty nosto. Oma ennätys maastavetoon ja yhteistulokseen ja 9. tässä vaiheessa kilpailua. Tuomas Kosonen sitten, Joensuun punktipojat, 265. Kosonen veti edelliskirjassa 250, nyt on pistetty siihen vielä 15 kiloa lisää. Oma ennätys kohenisi tällä nostolla maastavedossa 25 kiloa. Ja yhteistulos niin ikään 25 kiloa. Lisäksi sijoitus kohenisi huimasti. Tällä hetkellä Kosonen on tehnyt yhteistulosta 635 ja siellä 11. Mutta onnistuneella nostolla nousee siellä 8. Eli kymppisakkia kirkkaasti. Nyt seurataan sitten, miten 23-vuotias poliisi tämän haasteen edessä onnistuu. Se ei nyt lähtenyt ollenkaan Kososen matkaan tänään. 11 sijaa SM-debyytissä Kososelle matkaan Joensuun. 6 nostoa, taitaa olla 7 nostoa jäljellä. Kyllä 7 nostoa jäljellä vielä maastavetoja tässä aamukisassa. Juho Rita, 265, kova korotus tuohon edellisnostoon. 240 oli aloituksessa. Tällä paranee sitten sekä maastaveto että yhteistulosennätys 5 kiloa. Samalla myös sijoitus paransi sieltä 17 sijalle 13. Aloituspaine joutui tosiaan Juho vetämään 2 kertaa, kun ensimmäisessä nostossa oli vähän loppuasennon kanssa ongelmia. Ja nyt seurataan sitten, onnistuuko vielä ennätysrauta tässä kisan päätösnostossa. Ei, se näyttää taas, että se nyökkäsi tuossa loppuasennossa. Mutta mitä sanovat tuomarit? Hylky menee, joo. Se on paha. Se taas niin kuin loppuasennossa, juuri ennen kuin loppuun kääntyy, niin tulee alaspäin nyökkäsi. Se vaan aiheuttaa hylkäyksiä sitten tuohon maastavetoon. Harmillista, voimat selvästi on tuohon 265, mutta tekniikka vaan pettää sitten loppuhetkille. 6 nostoa jäljellä. Tatu Karppinen heistä ensimmäisenä, Helsingin Tarmo. Karppinen lähtee nyt hakemaan sitten omaa ennätystään maastavedossa. 5 kiloa paranisi maastavetoennätys ja yhteistulos
ennätystasolla sivultaan tällä nostolla. Myös sijoitus paranee. Sieltä 7-6 onnistuneella nostolla. Ei ollut tänään taturauta tämä tyytyminen nyt sijaan 7 ja tulokseen 6-5-5. 5 nostoa jäljelle ja mitalit ovat vielä täysin auki. Paitsi kultamitali on jaettu käytännössä Muttoselle. Järvisalo ja Lehtonen näillä näkymin vielä jakavat keskenään hopean ja pronssin. Ennen tämän jännitysnäytelmän seuraamista kuitenkin Tenosaloon. Oma jännitysnäytelmä 2.85. Onnistuneella nostolla paranee maastavetoennätys 5 kiloa ja yhteistulosennätys yhteensä 7,5 kiloa siis tänään. Sijoitukseksi tänään Tenholles 5. sija komeasti tässä 19 nostoa joukossa kotiyleisön edessä. Tulipa tämä nosto vai ei, mutta tietysti mikä se mahtavampaa kuin päättää omaa kisaurakka omaa ennätykseen niin maastavedossa kuin yhteistuloksessa. Nyt seurataan sitten Tenosalo, Oulun Power Team. Sieltä siitä katso kääntissä Tenho raudat loppuasentoon. Hyväksytty nosto. Näin parannin sitten Salolla yhteistulos sekä maastavetorekat. Yhteistulos kirjataan lukemiin 6.80 ja näin on Tenho sitten tänään tässä 93-osallisessa 5. Nyt sitten ratkaistaan nämä yhteistulosmitaalit. Eino Järvisalo, Tampereen voimanostajat 295 pyytää nyt tähän viimeiseen maastavetoonsa. Järvisalo pitää tällä hetkellä hopeapaikkaa. Eli tärkeitä kiloja tulee onnistuneella nostolla. Onnistuneella nostolla paranee myös yhteistuloksen junioreiden Suomen ennätys. Jälleen kerran. No niin, tärkeä nosto on siinä Järvisalolla edessä. Sami Lehtonen on vielä takaa tulossa, ja tämä vaaditaan, jotta pakotetaan Lehtonen vetämään todella kovia rautoja. Hinaa kun hinaakin Järvisalo sieltä raudat suorille asentoon. Ja hyväksytty nosto. 7.35 on näin sitten Järvisalon saldo. Sitten tarvitaan sitten korotuksia Lehtoselta. Mutta ennen sitä kuitenkin vielä Petri Heikkinen. 310. No niin. Niin kuin arvelinkin, niin Petri lähtee yrittämään 700 kilon puhkaisua. 4. sija Petrille tänään tulee. Se on jo varma. Mutta onnistuneella nostolla tulee maastaveron oma ennätys kohenee 5 kilolla. Yhteistulosennätys kohenee 12,5 kilolla. Ja mitä tärkeintä, niin 700 kiloa menee rikki ensimmäistä kertaa. Power Team Palokka. 26-vuotias opiskelija Henrik Alenus huoltaa. Viime vuoden pronssimitalisti, tänään 4. Nyt on mahdollisuus omiin ennätyksiin. Vakuuttavan näköistä suorittamista. Lattiasta lähteekö vettavaa ja loppukääntökin tulee varsin mallikkaasti. Komea suoritus. Näin Petri Heikkisen yhteistuloksissa tänään 700 kiloa ja maastavedosta 310. Nyt sitten kuitenkin selvitetään loput mitalit ennen sitä vielä Mikko Muttonen. Savonlinnan Jyry 3.15. Muttonen parantelee tässä omia mestaruuslukemia onnistuneella nostolla 7.75. Tosiaan tämän sadan Suomen ennätys on 780,5. Se on Tuomas Hautalan nimissä. Eli todella lähelle pääsee nyt Muttonen tänään, mutta ei lähtenyt kuitenkaan yrittämään yhteistulosennätyksen
ennätystä, siis Suomen ennätystä, oman ennätyksen kohontaa tällä nostolla 20 kiloa. Ja myös oma maastavetoennätys paranee 2,5 kiloa. Tässä siis Suomen mestari tänään Mikko Muttonen, Savonlinnan Jyry viimeisessä nostossa. Ei tänään, mutta Suomen mestarius kuitenkin Mikko Muttoselle kovalla tuloksella 770 kiloa. Ja nyt viimeinen nosto tässä aamukisassa. Sen tulee näyttämään Sami Lehtonen, Ylistaron kilpaveljet, 320 kiloa. Pelin nimi on selvä. Onnistuneen nostolla Samille SM-hopeaa kevyemmällä kehonpanolla kuin Eino Jörvisellä. Mutta epäonnistuneessaan Eino Jörvisellä ottaa hopeaa ja Lehtosen on tyytyminen pronssiin. Oma ennätys kohinisi tällä nostolla yhteistuloksessa 7,5 kiloa, maastavuudessa 10 kiloa. Kova on suoritus kyllä, jos Sami tästä vielä hovea nappaa. Nyt jännitetään. Vaan Sami ennen kovia suorituksia tehnyt ennenkin. Hopea metallisti 2016. Tuleeko toinen hopea tästä heti perään 2020? Hyvin lähti maasta, mutta ei kuitenkaan sitten loppujen lopuksi. Näin on siis mitalistit selvillä. Kultaa tänään Mikko Muttonen, Savonlinnan Jyry, 770 kiloa. Hopeaa Eino Järvisalo, Tampereen voimanostaja, 735 kiloa. Suomen ennätykset jalkakyykkyyn ja yhteistulokseen alle 23-vuotiaassa. Mikko Muttosella myös sitten avoimen Suomen ennätys jalkakyykkyyn, 287,5 kiloa. Ja sarjan pronssivitalisti Sami Lehtonen tuloksella 720 kiloa.